Moro kaikki. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautia, vieressä istuu William von der Terve. Moro. Ja no hyvältä jaksoa vaan. Hyvää mitä tässä ö, Tervetuloa taas toisesta kertaa Sami Sallinen. Kiitoksia. Mukaan Mukava olla taas täällä. Tota, entinen, ö, nykyinen tota, ö, turvakonsultti, voisiko näin sanoa, kirjailija, Sä oot väitetysti entinen huumepoliisi, mutta mä vähän epäilen tätä, koska sä tulit tänne ja sä olit kolme puhelinta. Joo, <coughs> se entinen sana on <coughs> niin, se, mitä epäillään siis. Mä oon ihan, niin nimenomaan, <coughs> joo joo. Sitä toista mä en epäile. Mutta joo, tervetuloa taas Futukästi. Kiitoksia. Sä oot kertonut, että itse et vaansa sä, vaan sinä ja monelle tuttu Harri Gustafsberg, entinen karuryhmän äijä. Ja nykyinen, täällä lukee, äh, filosofian tohtori, valmentaja tietokirjailija. Harry Gustafsberg totti kertaan, tämmöisen taktinen neuvottelukirjan. Joo. Öö, öö, <laughs> miksi? <laughs> Taita, että, että mikä, mikä, oli tämän homman idea? Joo, tota, äh, me ollaan sitä mieltä, että elämässä on enemmän vähemmän kaikki neuvottelua. Me neuvotellaan jatkuvasti kotona ja töissä ja ystävien kesken. Tai neuvottelun keinoja ainakin yrittää edistää omia intressejä. Mm. Ja, ja kyllä, niin kuin, että se, miten me ollaan vuorovaikutuksessa muihin ihmisiin, niin kyllä se hyvin pitkälle sen vuorova niin keskustelun ja neuvottelun kautta välittyy. Mm. Ja itse tietysti yli 30 vuotta työskennellyt niin haastavien kohtaamisten ja haastavien vuorovaikutustilanteiden kanssa, niin jossain vaiheessa rupesin miettimään, että mikä. Että joku, joku kaava tässä varmaan on, koska samalla tavalla tai samalla tavoin yrittää niitä konflikteja ratkaista ja rupesin pistää paperille asioita. Sitten me Harrin kanssa, huomattiin, että hetkinen, että meillä on vähän saman, tyylinen näkemys asiasta ja siitä tuli taktin neuvottelukirja. Niin onko tämä nimenomaan se ero, koska neuvottelukirjoja tietenkin on olemassa jonkun verran. Se ei sinänsä aiheena hirveän uusi. Meillä on meidän podcast-ystävä Sami mietti, on kirjoittanut neuvotteluvaltakirjan. Yksi mun lempikirjoja viime vuosilta on toi Never Split the Difference, joka yeah. on FBI:n entinen, Joo, entinen pääneuvottelee. Joo, tosi hyvä kirja oli mun mielestä. Ja, ja mä olen käyttänyt sitä monta kertaa sen jälkeen, se toimii oikeasti. Niin, niin ja sullakin, itse olisi kehokoodi, joka tavallaan ja. eikä ehkä vähän, sä olit viimeksi puhumassa just siitä, joo. sekin jollain tavalla nivouduttaa? Liittyy aiheeseen, joo. Siis sanaton viestintä on, on mitä enemmän tunteita keskusteluun tai neuvotteluun liittyy, sitä enemmän käytän sanatonta viestintää, että se on niinku olennainen osa. Mm. Ja jos katsoo, katsoo nyt vaikka jenkit on aika hyvin konseptoimaan asioita, niin katsoo vaikka jenkkien kuulustelupin kirjoja, niin sieltä tulee neuvottelutaktiikka, neuvottelustrategia, sanaton viestintä kulkee koko ajan käsi kädessä siellä. Kyllä. Mutta oliko se nimenomaan tämä teidän kokemuspohja, joka sai teidät ajattelemaan, että tämä on niinku se perspektiivi, mikä, mikä tuo, vai mikä sai teidät niinku lähteä, just tähän kategoriaan? Joo, tämä on, otit, otit tota, äh, Chris Vossin ja tota, neuvotteluvalta ja muuta. Niin on, on kirjoitettu paljon. Mutta tuo juttu on, sitten, kun rupeaa katsomaan, että on kyse business neuvottelusta, siis oppaasta, kirjasta, kuulustelopin teoksista, panttivankineuvottelukirjoista, minkä pohjalta esimerkiksi Chris Foss kirjoittaa, niin niissä on kaikissa tietynlainen kaava. Ne on hyvin samanlainen kaava. nyt tuo taktinen tuli ulos äh, syksyllä. Niin, tota, eniten tuli ensi alkuun, tuli feedbacki, tuli äh, tuota, tuota, varhaiskasvatuksen puolelta. <laughs> Koska se on jat, ihan sama metodi toimii. Sama mm. metodi toimii, onko lasten kasvattaminen, onko se bisnesneuvottelu, riita. Naapurin kanssa, koska kyse on siitä, että miten ihminen toimii ja miten pystyy vaikuttaa, vaikuttaa tunnetiloihin, omiin tunnetiloihin ja toisen tunnetiloihin. Jep. Tämä on jännä niin kuin leijeri tämmöisen vuorovaikutuksen päälle, koska, koska ö, ihmisethän vaan tavallaan juttelee. Tai voi, niin kuin kanssakäymisen voi nähdä sitä, että miksi me ei voida vaan jutella mään, tai miksi me voidaan vaan puhua, ja kun mä hengaan Vidin kanssa täällä jakson tätä ulkopuolella, tai vähän tääkin tuntuu siltä, että me vaan keskustellaan, mutta keskustelun päällä ja sen alla, ja missä ikinä, miten ikinä se on halunnut niin se on kaiken näköistä sanatonta, kaiken näköistä rivien välissä tapahtuvaa, ja, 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 ihmiseen vaikuttamista, joka ei niin kuin näy niissä suorissa sanoissa, eikö vaan? Niin. No niin, jos, jos, jos ajattelee, että, että me jutellaan kavereiden kanssa ja kellään ei ole mitään varsinaista agendaa, niin se on tietysti että tilanne on toisenlainen, että jos mä työyhteisössä yritän myydä ajatuksia niitä työkavereille tai, tai, tai esimiehille tai asiakkaan kanssa ja yritän vaikuttaa, vaikuttaa johonkin tai tuota, hänen päätöksenteossa, bisnesneuvottelussa, perheessä, kotona, lasten kanssa, puolison kanssa, niin aika useasti meillä on kuitenkin, meillä on joku intressi, joku agenda vaimo haluaa olla viikonloppuna kotona, mä haluan lähteä viikonloppuna elokuviin. Ja sitten me neuvottelun keinoihin me ratkotaan sitä sitten ja katsotaan, että, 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 mitä me tehdään. Sehän on neuvottelu. Hmm. Niin, nimenomaan tällaistähän tämä niin kaikki keskustelu on sellaista. Mutta jotenkin tuntuu kuitenkin sitten, että, että tosi moni ihminen pelkää esimerkiksi myymistä tai tämmöistä bisnesneuvottelua ja mä en tiedä, onko se sen takia, että, että mikä siitä tekee niin eri, erilaisen verrattuna siihen, vaikka että neuvotellaan kotona, onko se, että siellä on tuttu neuvottelukumppani vastassa ja ehkä se, että metsä et elokuva vai jäät kotiin, niin siinä on yhtä isot panokset kuin taas sitten ehkä jossain toisessa neuvottelussa. Vai onko se vain se, että ei ehkä niin kuin, tajuta, että nämä on fundamentaalisesti kuitenkin aika samanlaisia tilanteita? Tota, kyllä, kyllä, se intressi vaikuttaa aina siihen. Että jos, niin jos, jos, ajattelee, taktinen pyörii nimenomaan niin kuin, haastavan vuorovaikutustilanteen ympärillä. Kun miettii, että Miten, miten vuorovaikutus tilanne muuttuu haastavaksi? Se muuttuu haastavaksi silloin, kun ää, mulla on poikkeuksellisen su, suuri intressi itselleen. Mä olen mm. työhaastattelussa tässä nyt. Tämä ei ole teille haastat, haastava, koska te haastattelette minua. Ja jos mä olen työhaastattelussa, mä istun tällä puolella pöytää, niin tämä on mulle haastava sen takia, että mulla on suuri intressi. Mä haluan työpaikan. Tai ää, keskustelu muuttuu haastavaksi sen takia, että meidän arvoja loukataan. Joku toimii vastoin mun arvojani tai tai joku toimii sillä tavalla, että mitä, mikä loukkaa minua henkilönä. Haastavaksi vuorovaikutuksen tilanteen voi tehdä moni asia. Ja silloin kun tilanne menee haastavaksi, niin silloin me tehdään päätöksiä tunteen pohjalta. Tunteet rupeavat tavallaan. Ihan, ihan, sama, mitä me sanotaan, että jo, teen rationaalisia objektiivisia päätöksiä aina. Ei. Mm. tilanne menee haastavaksi. Me ruvetaan tekemään käyttämään tunteita päätöksenteon välineenä. Ja mitä enemmän me käytetään tunteita, sitä enemmän me unohdetaan faktoja, olemassa olevat niin olosuhteet Ja, ja siinä, niin kuin, siinä on pyörä valmis. Jos molemmat osapuolet käyttää tunteita päätöksenteon pohjana, niin silloin me ollaan, niin kuin, sit me ollaan niin kuin, nimenomaan siellä nyt niin haastavassa vuorovaikutustilanteessa. Kyllä. Ja, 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 ja sitten, okei, että minkä takia, minkä takia me vältellään haastavia vuorovaikutustilanteita? Sen takia, että me ollaan epävarmoja omista reaktioista ja me ollaan epävarmoja toisen reaktioista. Mitä jos toi nauraa mulle tai huutaa tai lähtee kävelemään. Ja se on se syy, miksi me vältellään. Niin, eli et, et niinku neuvottelussa ei ole pelkästään kyse siitä viestinnästä, vaan myös siitä, että miten siihen asennoituu ylipäätään öö, ja muut tämmöiset resilienssin ominaisuudet. Joo, se, öö, ne ja sitten sit oikeastaan niinku, olla harrikas katsottu sitä kokonaisuutena. Tämä on mielenkiintoinen juttu, ni ajatellaan, että että miten niin kuin ammatikseenkin neuvottelevat ihmiset, niin miten vähän joskus valmistaudutaan ja jälkipuidaan sitä itse neuvottelua. Jos mä oon myyjä tai, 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 juristi tai joku ammattineuvottelija, mikä, mikä, työ on siis neuvotella. Totta kai perehdy siihen asiaan, mä tiedän sen kontekstin ja neuvottelun siltä pohjalta. Mutta sitten jos otetaan vaikka esimerkiksi se, että, että, mä harrastan vaikka juoksemista. Mm. Ja mä juoksen huomenna puolikkaan maratonin. Ja mä oon valmistautunut siihen monta päivää. Ja edellisenä iltana mä syön hyviä, nukun hyviä, ja katoin, että varusteet on kunnossa ja sitten mä käyn tekemään sen puolikkaan maratonin ja sen jälkeen mä vielä niin kuin loppuanalysoin, että miten se meni. Siksi miettii sitä neuvottelua. Että kuinka moni oikeasti valmistautuu huolellisesti ja jälkeenpäin käyn puista vielä, että mikä meni hyvin, mikä meni huonosti. Saavutinko tavoitteeni? Me tehdään nyt me valmistaudutaan ja jälkipuidaan asioita, millä ei ole mitään merkitystä meidän taloudelliselle tai sosiaaliselle hyvinvoinnille. Hmm. Voiko tätä, koska välillä kuulee, ja tämä on yleensä ihmisiltä, joille ei ole niin suurta steikkiä, mikä steikki on suomeksi, että mikä tämä on liikaa panoksia hmm. tota, erilaisissa neuvotteluissa, niin kuulee, että eikö tämä niinku, tässä opeteta ihmisiä manipuloimaan hmm. tavallaan. Mutta voiko tätä nähdä, nyt mä vähän ehkä vastaan tähän kysymykseen, mutta voiko tätä nähdä vähän, vähän niin kuin ja sillä tavalla, että että se, että oppii nyrkkelemään tai potkunyrkkelemään tai painimaan, ei välttämättä edellytä tarkoita sitä, että pitäisi syntyä vakivaltaiseksi, vaan että osaa sen, niin kuin, osaa ne taidot ja tietää, miten vastata niihin, jos niitä kohtaa ja osaa käyttää niitä tehokkaasti. Joo, no itselläni mieluisa vertaus. No, <laughs> Jota, joo, mä tiesin, niin <laughs> Joo, joo, ja sitten... Tämä on vähän aina kuin joku Joe Roganin vieras sanoo, että tämä mun tutkimus juttu on vähän niin kuin ja sitten se yrittää <laughs> samaistua <Joe> Roganin. <laughs> Mutta kyllä. Jep. Joo, ju juurikin näin. Ja tota, joo, kyllä, ja sitten se, että... Toi, toi on totta, koska niin kuin välillä aina kysytään, manipulointia. Mm. Ei, ei, kyse ei ole vaan kyse on rakentavasta vuorovaikutuksesta. Se, että me ymmärretään, että, että mitä neuvottelusta tapahtuu, me ymmärretään sen prosessina. Ää, miten se rakentuu ja minkälaisia vivahteita siinä voi olla? Ja, ja miten jos toinen yrittää käyttää aggressiivista neuvottelutyyliä tai yrittää manipuloida, niin täytyy ymmärtää myöskin, että miten se tapahtuu, että me pystytään suhtautumaan siihen. Mm. Mutta mut ennen kaikkea kyse on rakentamista mm. koska Kyse on siitä, että, että me ymmärretään myöskin toisen intressejä, suhtaudutaan empaattisesti toisen osapuoleen sillä tavalla, että pyritään asettua hänen housuihinsa koska silloin se tilannekuva muuttuu ihan, menee ihan ympäri. Niin, kyllähän sä muutut paremmaksi viestiäksi ja, ja niin kuin hän toi auttaa kaikissa ihmissuhteissa se, että sä ainakin pystyt kontrolloimaan ehkä vähän omia, omia tunteita ja myös ehkä reagoimaan paremmin, jos se toisen, toinen ei pysty kontrolloimaan omia tunteita, niin ei se varmaan haitaksoo, vaikka se olisikin sitten joku vähän matalamman panoksen ikään kuin neuvottelu. No juuri näin. Mutta mikä sitten tekee ihmiset hyvän neuvottelijan? Mitkä on, mitkä on onko joku luontaisesti parempi neuvottelu kuin toinen? on meillä niin luontaisia piirteitä. Siis, siis Neuvotella voi aggressiivistikin. Se voi päästä niin neuvottelutuloksiin, hyvinkin neuvottelutuloksi, hyvinkin niin manipuloivalla ja aggressiivisella tyylillä. Mutta kyllä niin kuin, äh, olen sitä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että hyvä neuvottelija on sellainen, mikä ymmärtää myöskin sen toisen, toisen osapuolen intressit ja pyrkii hakemaan yhteistä, yhteistä, yhteistä intressiä, yhteistä etuus, win-win-tilannetta. Äh, Kyky, kyky, kuunnella, kyky kysyä, kyky suhtautua empaattisesti toiseen, nähdä, nähdä, nähdä tilanne niin kuin laajasti ja hakea ratkaisumalleja. Kyllä ne, ne on mun mielestä niin kuin hyvän neuvottelijan, neuvottelijan tota, ominaisuuksia. Kyllä. Ja siis sehän, sehän äh, voi olla, neuvottelu, niin neuvottelu, sanoit, voi, olla manipulaatiota mm. nimenomaan. Siis sehän ei mitenkään näitä vaan pois sulle suoraan. Äh, että voitaisiin hypätä, äh, Mä tiedän, nyt vähän liian pitkälle tässä keskustelussa, mutta tulee mieleen esimerkiksi, että olisi kiva tietää, että jos, jos juttelee kovan panoksen neuvottelussa esimerkiksi psykopaatin kanssa, mm. ihmisen kanssa, joka, jonka koko olemus siinä neuvottelussa on puhdasta manipulaatio, mm. hän ei kykene mihinkään muuhun, niin, niin miten sä pärjäisit sitä ylipäätään, jos sä et ymmärtäisi näitä asioita? No aika huonosti. Et, siis poliisivuosina on, kuulustellut psykopaatteja, no. eikä tässä pitkä pitkäaika taaksepäin, kun neuvottelin psykopaatin kanssa. Ja et, et kyllä siinä, kun, et sun täytyy kuitenkin ymmärtää, että kuinka ihminen toimii ja kuinka erilainen ihminen toimii, miten, miten ihminen toimii, milloin on erilaisia neuvottelutyylejä, mikä hänen luontainen, luontainen kommunikaatiotyylinsä on. Ja sitten kun mennään psykopaatin puolelle, niin täytyy myöskin ymmärtää, että miten, miten esimerkiksi valtasuhteet vaikuttaa siihen neuvottelun lopputulokseen. Ei, ei tarvitse olla psykopaatti. Mm. Riittää, että on hyvin, hyvin manipuloiva ja aggressiivinen ja määrätietoinen neuvottelija, mikä haluaa käyttää sitä statustaan ja hänen, hänen tota, valtaansa niin, että alistaa toisiaan. Ja jos se jos siinä jalkoihin. Eli sä et, sä, et ymmärrä sitä, että okei, mutta täytyy nostaa sitä omaa statusta ylöspäin tarvittaessa. Ja myöskin niin ymmärtää, että miten sä statusta nostaa ylöspäin. Niin silloin sä oot helposti jo alakynnessä. ei onhan meillä tilanteita, missä, missä tota, ainut tapa on kuitenkin käyttää valtaa. Vaikka esimiehenä. alainen toiminut väärin. Sä olet käyttää esimiesvaltaa silloin, että, että saat sen asian tiettyyn lopputulokseen, vanhempi lapseen. Mm. Mutta eikö tämä nimenomaan yksi niin ominaispiirre kaikessa neuvottelussa on se, että pitää ymmärtää se, se oma asemansa suhteessa siihen toiseen neuvoteltavaan. Jos sä oot tosi, niin, niin, kuin sanoit, jos sä oot työhaastattelussa, joku haastattelee sua, niin sä oot luontaisesti semmoisessa asemassa, missä sä, sä et niinku, voi tulla sinne ja sitten sä niinku, heti alat neuvottelee palkasta, vaan niin. varmaan pitää vähän myydä sitä sun osaamista eka, että sun pitää niinku, ymmärtää se lähtökohta. Ja helpoin neuvottelu on varmaan se, missä ollaan niin samalla, samasta, niinku, lähdetään samasta pisteistä liikkeelle ja pystytään oikeasti neuvottelemaan semmoinen ratkaisu, joka on molemmille hyvä. Mutta varmaan on vaikeampi pärjätä semmoisessa neuvottelussa, missä sä oot jo alun perin tosi alakynnessä ja, ja niin kun sieltä ottaa jotain pieniä voittoja. Muista joskus, että pienille startupille neuvottiin isoissa firmoissa, kun sä neuvottelit niiden kanssa, että, että tota, yritä voittaa myös niitä pieniä juttuja heti alussa. Mutta ne, ne jutut, jotka siinä sopimuksessa ikään kuin on turhia, tai semmoisia pieniä yksityiskohtia, niin, niin älä vaan niin kun hyppää niiden yli, vaan neuvottele niistäkin ja yritä olla niin kun niissäkin jotenkin uskottava ja neuvotteleva, jotta se sitten, kun tulee ne oikeat kysymykset, niin sä oot ainakin näyttänyt, että sua, sua ei niin vaan pusketa yli. Niin, en tiedä, mutta varmaan mm. on jotain tuommoisia kikkoja, joita voi tehdä, jotta sä... Niin kun... Joo, kyse, kyse on nimenomaisessa statuksessa, statuksen määrittämisessä, että miten me käytetään valtaa. Val, valta voi perustua resursseihin tai asemaan tai tai luonteen piirteissä. Valtahan se on tosi mielenkiintoinen, mm. mielenkiintoinen asia ylipäätään neuvotteluissa. Siis pelkkä vallan tunnehan riittää siihen, että me muutetaan meidän kommunikaatioita, me muutetaan meidän neuvottelutapaa. Tiedetään, että henkilöt, mitkä kokee valtaa, siis vaikka heillä ei olisi valtaa, ne niin kokee vallan tunnetta. Ne on, kun on itsevarmempia, kun ne on itsevarmempia, he pystyvät myöskin ottaa kritiikkiä helpommin vastaan pystyy suhtautumaan positiivisemmin, innovatiivisemmin, käyttää enemmän aikaa kommunikointiin, koska kokee, että olen ansainnut kaiken tämän ajan itselleni. Eli pelkkä niin kokemus vallan tunteesta niin tekee meistä itse asiassa parempia neuvottelijoita. Niin, kyllä. Tästä on esimerkki. Minusta tuntuu, että mä en ole Instagramissa, mä vaan googlaan tämän. Tota, Öö, mä, mä, en tiedä, kattonut, mä en tiedä kuinka paljon ylipäätään katot YouTubea tai hengailet siellä, mutta tota, on tämmöinen kuin JCS Criminal Psychology niminen sivu. Silloin on tämmöisiä tota, pitkiä monen tunnin välillä tämmöisiä tota, kuulusteluja öö, yleensä jenkeistä. Öö, on pienemmän profiilin ihmisiä ja sitten on tämmöisiä kuin esim. Chris Watts, tämä Sarah ja Koloraadosta, tai sitä, ei Sarra, Sar, mutta perheensä ja öö, kuvailee vähän sitä niin kuin neuvottelutilannetta, mikä on kuvattu semmoisesta kattokamerasta siinä neuvottelukopista. Ja, ja yksi näistä, mä oliko tämä sillä kanavalla, mutta oli tämmöinen kanadalaisen äh, tota, murhaajan äh, David Bernardon tota, aika kuuluisa haastattelu, mitä kuulemma käytetään tämmöisissä tota, opintomateriaaleissa. siinä on, tota, oli, jos mä nyt muistan suunnilleen, mitä se asetelma meni, niin tässä oli David Bernard oli siinä vaiheessa jo jo, jo, tuomittu murhasta aikaisemmin. Tiedettiin, että tämä kykenee tähän. Ja häntä epäiltiin ö, toisesta murhasta tai jostain osallisuudesta yhteen murhaan. Se kaksi poliisia haastattelemassa häntä, ö, kannalaisia poliiseja kannalainen ja kannalainen äijä. Ja, se asetelma, hän siis sai siinä kuulustelussa, missä kuulustellaan siis epäiltyä murhaajaa, niin se sai ne poliisit semmoiseksi niin kuin, ö, käy, Käästään, niin, kää, täys, täysin käänsi sen valta-asetelman siinä. Sain ne poliisit niin melkein pyytämään jopa anteeksi siltä, että anteeksi me ollaan täällä haastattelemassa sinua tästä ja, ja ne pienet taktiikat, mitä se pystyy käyttämään valtaasetelman. sen valta-asetelman, just niin, kuin niin manipulatiivisesti ja psykopaattisesti, kuin vaan voi ihminen tehdä, niin se oli se on todella todella jännää. Ja mä en tiedä, tota, nyt mä vähän luen on sulle tästä sun asiantuntija-alasta, mutta siis olisi tosi mielenkiintoista tietää just nimenomaan, että miten, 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 miten näitä tehdään. Niin pieniä, miten näistä voi varautua, Että ei, jos juttelee David Bernard oli, niin ei, ei joudu samaan tilanteeseen. Tota, kyllä siinä, tunteethan on kuitenkin sitten mm. se, se suuri juttu siinä. Että kun meidän, meidän niin kuin, tunteisiin vaikutetaan, niin se vaikuttaa meidän, meidän tapaan kommunikoida, se vaikuttaa meidän, meidän päätöksentekoon ylipäätään se vuorovaikutustilanteeseen. Ja jos sä pystyt niin koskettaa toista negatiivisella tai positiivisella mielessä, niin silloin sä, silloin sä pystyt manipuloimaan toista. Mm. Ja jos sä pystyt herättämään toista tunteita, positiivisia tai negatiivisia, niin silloinhan sä istut sen tilanteen päällä jo. Eli sä pyörität sitä tilannetta. Kyllä. Ja sitten kun katsoo, että olisiko rikollista tai sitten niin taitavissa neuvottelijoissa psykopaateista, mitkä ei anna minkäänlaista, minkäänlaista tota, ää, vastetta toisen sanomiseen. Mä juttelin eilen, eilen pitkät pätkät, juttelin yhden... Ää, tämmöinen peitetoiminta Andakava legendan kanssa, äh, ulkomaalainen. Ja tota, äh, muisteltiin menneitä ja puhuttiin, tota, puhuttiin itse asiassa samasta, samasta aiheesta. Ja tota, kysyi häneltä, että miten hän niin kuin, vaikeissa vaikeasti tilanteessa, hän oli, ne, ne teki pitkiä soluttautumisia, et mikä niin kuin, hänen keinoissa oli, että kuinka hän hallitsi tilannetta. Niin, Hän ei anna mitään vastetta toinen sanoi jotakin, niin hänestä niin ei saa mitään. Ei, ei, näy tunnetta, ei kuulu tunnetta. on ihan täysin niin täysi kylmä seinä. Huomaa, että sä osaat asiasta, koska tämä oli täysin se taktiikka, mitä tämä, Paul Bernardo ei David käytti. Okay. Siis nimenomaan tota, tosi syyttävä, tosi, Niinku syyllistävä näitä kuulustelijoita kohtaan ja aina kun ne vastasi jotain tai kysyi siltä jotain, niin se teeskenteli, ettei se edes kuuntele ja välillä niinku katso sormiaan ja oli tosi, tosi, tosi tota, tuomitsevainen ja semmoinen niinku, torjuva ja poliisit, normaaleja ihmisiä siinä tilanteessa varmaan niin kuin jollain tavalla kuitenkin haluaa tai tuntee sen hyväksynnän puutteen mm. siinä tilanteessa ja jotenkin kompensoi sitä pahan olon tunnetta siinä. <sum> niin kuin ajattelee, että me keskustellaan jonkun kanssa, et se vaikuttaa meihin joka kerta, vaikka me oltaisiin valmistautuneet siihen, että jos toinen ei... Sä et saa mitään niin emotionaalista vastetta sieltä. Mietit, että mikä tota, miksi se tuo on tuommoinen ja se hämmentää. – Joo, joo. Ei, se on totta. Vaikka itse olisi itse varma tyyppi. Niin. – Niin, ja vaikka niin kuin tajuu, että, että, niin kuin, niin, että, että tilanne on norma tämä. – Että niin. ihan normaalin asian Je sille. Joo. <laughs> miksi ei reagoi. Niin, – se on varmaan, jos sitä ei niin kuin tiedosta, niin se voi olla yllättävän vaikeaa hyväksyä. Ja ihminen tarvii kuitenkin hyväksyntää, niin suurin osa ihmisistä niin. haluaa. Ja haluaa kuitenkin, vaikka se onkin jopa tuommoisessa tilanteessa, niin sä haluaisit mieluummin, että se menee sujuvasti ja sille, niin hyvässä hengessä kuin tuommoinen nyt voi mennä versus se, että, että sut torjutaan tolleen, niin, niin se, on, se on jännä onko sulla niin kun, minkälaisia neuvotteluesimerkkejä teidän uralt mitä oletteko te nostanut kirjaan jotain semmoisia vai onko jotain semmoisia tilanteita, miss, mi, mi, joiden kautta pystyisi pystyis tuomaan esille ehkä jotain näitä neuvottelutaktiikoita. Joo, kyllä kirjassa on tota, totta kai siinä, kun omassa kokemustaustassa tuodaan poliisin puolelta, koska suurimmat opit on, on poliisin puolelta meiltä. Että niin sama, saman asian pystyy kääntämään ihan, ihan, mihin tilanteeseen tahansa, vaikka lasten kasvattamiseen. Siellä on esimerkkejä, siellä on, no itselle kuulusteluista ja peitetoimintatehtävistä, tehtävistä, niin tota, niin haastavimmat on, kun neuvottelu. kuulustelu on neuvottelua, mm. olisi kuulustelun neuvottelua. Silloin kun, varsinkin törkeiden rikosten kuulustelu tilanteessa, missä, otan vaikka huume, huumekeissit, sitten rakentuu yleensä sillä tavalla, että, että, on joku takavarikko kilo tuossa pöydällä ja sitten tota, tiedetään, tiedetään, että toi on nyt Iisakin kilo. Saat sen kiinni siitä. Mutta me, Ups. mut se, ei kiino, se ei varsinaisesti kiinnosta. Mä se lupaan, yksi kilo. se on mun. Luvaan. No, se ei ole mun. Se ei ole mun. En <laughs> mä edes tiedä, mitä toi on. Älä on vastineet. Älä ole leipoa. Mä en, I, en, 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 en ne olon. <laughs> to, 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 se yksi kilo ei kiinnosta, vaan kiinnostaa ne kaikki muut kilot, mitä, mistä me ei tiedetä yhtään mitään. Joten neuvottelun keinoin yritetään selvittää jotakin asiaa, sitten, mikä, tota, mistä ei ole tietoa. Ja pöydässä on kaksi erilaista intressiä. Toinen haluaa piilottaa rikosta ja toinen haluaa selvittää rikoksen. Kaksi vastakkaista intressiä ja neuvottelun keinoin se keskustelu viedään eteenpäin siinä. Sitten katsotaan, kumpi, kumpi neuvottelee paremmin, niin se on sitten voittaja siinä pelissä. Asetelmista puheen ollen, jos puhutaan neuvotteluasetelmista, niin poliisi kuulostaa mun ihan käsittämätön tilanne. Hmm. Tai siis, jos saat epäilty, Öö, nyt sanotaan, että minä on epäilty jostain niin kuin kilosta niin kuin, koksuu siinä pöydällä. Ja se on niin kuin siinä, että te tiedätte, että se on mun. Mm. Kaikki kortit, niin kuin kaikki sun kortit on tavallaan pöydällä. Mm. Saat poliisi. Mulla on poliisiasemalla. Mulla on kuulusteluhuoneessa ja mä oon epäilty rikoksesta. Mm. Öö, niin mulla on niin kuin kaikki intressi pitää turbani kiinni, olla edes vastaamatta, mitä kuuluu kysymykseen. Mm. Niin se on tosi hämmentävä, just viitaten takaisin näihin JCS Criminal Psychology videoihin, että miten se. Kymmenien minuuttien kautta tuntien aikana pystytään kääntämään ihan päälailleen se asetelma. Tai että siitä asetelmaa ei pysty kääntämään, mutta että se neuvottelutilanne voidaan kääntää erilaiseen lopputulokseen. Ihan erilaiseen lopputulokseen kuin se asetelma alun perin olisi antanut tota, myöden. Tota, joo, ihmismieli on kyllä mielenkiintoinen. Kirja yritin esimerkiksi laskee, niin oikeasti laskee, että montako haastavaa vuorovaikutustilannetta vaan oon työurani aikana käynyt. Mä tiedän, että ne on tuhansia, mutta en mä päässyt sen pidemmälle sitten. Ja on niin kuin, jos me mietin, mietin vaikka tota, niin kuin rankkoja konflikteja tai poliisikuulusteluita, mikä on niin sekin, no se neuvottelutilanne että saattaa olla myös konflikti, niin se on suurin piirtein niin kuin yhden käden sormissa laskettavissa ne keisit, missä toinen ei puhu mitään. Mm. Et meillä, meillä vaan on, niin kuin, Meillä vaan on tarve avautua jokaisella meistä. Ja mä olen itse sitä mieltä, että mitä, mitä niin ahdistuneempi ja pahempi mieli toisella osapuolella on, sitä enemmän hänellä on inhimillinen tarve myöskin avautua. Jos katsoo konflikteja. Konfliktin takana usein on kokemus siitä, että en tule kuulluksi tai en tule ymmärretyksi. Niin. Me halutaan kaikki, että meitä kunnioitetaan ja arvostetaan. Me halutaan kaikki, että, että meitä kuunnellaan. Niin kyllä ne teot kumpua jostain. Niin. Kuitenkin. Niin. niin. niin, on. on. Ja on, siellä on, aina story takana. Niin. siellä on aina joku story takana. Ja sen, et jos, jos, mietitään niin sitä empatian empatia, niin hyödyntämistä, empatia ja sympatia sotketaan helposti toisiin. Sympatia on tunne, kun empatia on taito. Taito ymmärtää, että miksi tuo ihminen käyttäytyy niin kuin se käyttäytyy, ja miksi se toimii niin kuin se toimii. Ja jos mä suhtaudun empaattisesti toiseen, mä haluan aidosti niin ymmärtää, että, että miksi tämä ihminen käyttäytyy tällä tavalla. Ja silloin mun on silloin, että mä haluan oikeasti ymmärtää ja haluan kuulla. Ja jos mä haluan kuulla toista, niin toisella on useasti myöskin tarve kertoa. Mm. Kyllä. Onko teillä jotain semmoisia vastaavanlaisia, onks, onks mikä on niin kuin joku semmoinen vaikein kuulustelu? Ei yksittäinen vaikea, mutta joku vaikea kuulustelu, joka kuitenkin sitten kääntyy. Ja miksi, miksi, se kääntyi? No kyllä, se, tota, kyllä sellaisia tota on, on, paljonkin. Sellaisia tota, mm, tuossa kirjassakin on, on tota yksi story siitä, että mulla on tosi hankala vaikea kuulusteltava. Se ei, niin kuin, se ei, tota, se ei, sanonut yhtään kokenut rikolle. Ei sanonut yhtään mitään. Ei kertonut. Tiedettiin, että se liittyy keisiin, mutta huumekeissiin, mutta en sanonut mitenkään irti siitä sitten. Tiedetään, että mä on heikoilla, se pitää päästä kohta vapaaksi seuraavan päivän vapaaksi muistaakseni. – Anteeksi, selvennys vaan. Jos sä tiesit tai itse tiesitte, niin Joo. miksi pitää päästä vapaaksi mikä tämä asetelma on? Äh, näyt, – Näyttö puuttuu, mutta sillä ei okay. niin konkreettinen näytte puuttuu. Ja me tiedetään, että okay, meillä on niin tutkittu isompi keissi ja joku sanoo, että okei. – Jätät vähän niin kuin tiedätte, mutta ei pysty todistamaan. – Eli näytte puuttuu. Ja, tuota, toinen, kun ei puhu mitään kuulustelussa, niin se on aika hankalaa. Se on niin kuulustelijalle kaikissa hankalin tilanne, että toinen ei sano mitään mm niin valehteleminen on parempi. Se valhehan useasti on kuulosta, se on hyvä juttu. No, tämä puhuu, mutta se, että mä en saa mitään irti siitä, että mä menen kahvihuoneeseen ja tota, ja kupin kahvia ja mietin, että mitä mä tässä teen. Siinä on vanhempi kollega siinä sitten kysyy, että tota, mikäs, mikäs mikä mättää. Sitten mä sanoin, että, jo, tota, että mä en saa kaveria auki. Ja mä muistan, kun se vanhempi kollega sanoi, että, että otahan sallinen rauhallisesti, että et säkään nyt kaikki voi saada puhumaan. Mä, mä, mä saan hyviä tuloksia aikaiseksi. Ja se otti kunnia päälle. Sä mä että saatana. Et varmaan puhua. Lisää kahvia ja sitten mä kävin hakemaan kaverin, kaverin tota, kuulusteluihin. Ja, ja sitten se kertoi, tunnusti. Kertoi, mihin oli amfetamiinit oli piilotettu. Ja mietin, että mitä, niinku, mitä tässä niin kuin, tapahtui tässä jutussa oikeasti. Mun kysymykset oli samat, kuulustelutekniikka oli sama, taktiikka oli sama, sen vastaukset oli suurin piirtein samanlaiset. sen suhtautui minuun, oli ihan yhtä ylimielinen kuin aikaisemminkin. Ainut muuttuva tekijä oli se oma mindset. Et mä lähdin, lähdin samalla tavalla, samalla asenteella, kun mä lähdin tatamille tai kehään. Et mä olin päättänyt etukäteen, että nyt tämä tunnustaa. Mä näin etukäteen jo sen, kun se allekirjoittaa kuulustelutodistuksen. Mulla oli visio siitä. Ainut muuttuva tekijä oli se, että miten mä suhtaudun niiden siihen tilanteeseen. Et, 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 niin kuin, mehän ollaan kaikki ollut tilanteessa, missä me ollaan niin kuin, jossakin elämänvaiheessa joku tilanne. Että sä oot päättänyt, että nyt mä niin kuin suoritan paremmin kuin ikinä aikaisemmin. Mm. Ja sit sä suoritat. Mm. Niin aika paljon se on varmasti omien kuorvien välissä, niin kuin sanoit, se on itseluottamusta mm. ja ehkä siitä sitten Kyllä, jos sä et itse usko siihen mikä tahansa neuvottelu, että sä pääset voittavaan tulokseen, niin kyllä se nyt, jos se ei suoraan näy, niin, niin on se varmasti ainakin aistettavissa, että niin. se ei ainakaan auta sun, sun mahdollisuuksia pärjätä hirveän hyvin että kai se lähtökohta on kuitenkin se, että joko sä uskot siihen tai säot todella hyvä feikkaamaan, että sä uskot siihen. Niin. Niin. Ei kaikki on kemiaa kuitenkin, mm. se, mitä meidän välillä tapahtuu, niin tota, kyllä, me otetaan koko ajan toisesta niin täysin alitaista, niin koko ajan poimitaan, poimitaan viestejä Sitten sä rupeat miettimään, että okei, että toi varmaan tietää, tietää, jonkun asian nyt paremmin, kun toi. se on kertoon nolonen. Mm. Niissä Niin siis Miltä sun kuulustelu, ö, tavallaan, työkalupakki, mitä se toimii? Mä, ehkä mitä mä tarkoitan on, että onko sulla mielessä etukäteen semmoisia työkaluja, tämmöisiä, tämmöisiä neuvottelutyökaluja, jotka sä tiedät etukäteen, että tätä pystyy käyttämään tämmöisessä tilanteessa? Tai onko tämä tavallaan sulautunut sun neuvotteluintuitioon jo aika Totta että sä pystyt näkemään, ennen kuin sä pystyt selittämään, mitä joku ihminen antaa sulle takas, niin sä ymmärrät jo tavallaan, että miten, mitä, kulmia tässä on tai mitä, tää, mitä, hän yrittää ehkä sanoa rivien välistä tai näin. No, tota, ka kaikki vuorovaikutustilanteet ovat erilaisia. On se hmm. kuulustelu tai joku haastava vuorovaikutustilanne. Kyllä niin kuin, ää, entistä enemmän niin vielä tänä päivänäkin, niin valmistautumiseen niin panostan. Et miten, et mikä on, niin että mä ymmärrän sen tilanteen, mä, mä oon läsnä ja, ää, ja, olosuhteet on muokattu ideaaleiksi ihan aikaa myöten. Koska mit, mitä vaikeampi tilanne, mitä vaikeampi vuorovaksi tilanne, niin sitä enemmän pitäisi niin valmistautua siihen. Ja sitten se, sit se vuorovaikutus kattoo, että miten se lähtee, lähtee liikkeelle. Mutta kyllä mulla on, niin kun, jos niin yksittäinen asia pitäisi sanoa, niin se on se aito kiinnostus siitä ihmisestä, että mä haluan päästä sinne ihmisen pään sisälle. Se muokkaa sen tilanteen jo. Mä tiedän, että se muokkaa, mutta se muokkaa tilanteen sen takia, että vastakkainasettelu vähenee, kun mä aidosti haluan ymmärtää, että mitä toinen ajattelee. Niin se on se empatia. Ja se on aito. empatia, joo. Kyllä. Ja sitten ja sit, kun, on, kun valmistautumiseen, niin tota, me valmistaudutaan tota, äh, otetaan henkilö selvää tai että kuka se on ja mitä se on tehnyt ja mitä tota, mä tiedän suurin piirtein, että mistä nyt tästä neuvotellaan, yli, niin ylipäätäänkin neuvotteluista. Mutta sitten kun me halutaan viedä niin seuraavalle levelle valmistautumista, niin vaikka, vaikka, olosuhteiden optimointi, Ää, mihin aikaan me hoidetaan vaikeat, tota, neuvottelut. Niin kellon aika. koska se vaikuttaa meihin. Poliisipuolilta. Kokemattomat kuulustelut haki, haki asiakkaan aamulla kuulustelua. Sen takia, että on hyvä drive päällä ja mä oon nukkunut hyvin ja hyvä aamupala nyt ja mä oon täynnä energiaa. Mutta niin on se kaveri. Se on nukkunut hyvin ja saanut valtion, valtion hyvä aamupalla ja se on täynnä energiaa. Ja taas kokeneet kuulostelijat hakisivat taas on myöhemmin iltapäivällä. Sen takia me tiedetään, että verensokeri laskee ja tota, energiatasapainot rupeaa heikkenee ja rupeaa väsyttämään. Kunhan sä vaan pidät huolen siitä, että se itse pysyt energisenä. T Tunnustukset tulee iltapäivällä. on alkuillasta. Mm. Ja, ja, siis kun, siis kun kääntää sitten positiivista negatiiviseen. Okei, mä tiedän, että, että meillä on, Viljelmin kanssa meillä on tärkeä liikenneuvottelu nyt. Niin mä haluan, että, että mä haluan win tilanteen Mä haluan, että se neuvottelu sujuu sillä tavalla, että me ollaan molemmat me ollaan energisiä, me ollaan molemmat, meillä on meille kiire minnekään, mä oon varmistanut, että meillä on varmasti aikaa. Pieni juttu, mutta valtava suuri merkitys, missä me tavataan. pysy ympäristöllä luomaan erilaisia mielikuvia. Poliisi kuulusteluhuone, tosi, niin sanot, niin tosi ankeita. – Joo, Hän on tarvitse. No, ei, kyllä. Ei, – Sillä ei, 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 ei mitään ylimääräisiä virikkeitä. – Jep. – Sulla ei mihinkään muuhun, tai ei pitäisi ainakaan olla mitään, mm -hmm. mihin sä kiinnität huomiota, ei ole tekstejä seinällä, eikä sulla ole ei mitään syytä kääntää katsetta tai huomiota pois, vaan me ollaan vaan näin. Ja, ja onko niillä, tota, koska välillä äh, ei ole mitään, niin mun ei ole mitään niin kuin, kaikissa leffoissa Batman, mikä tämä Dark Knight, äh, siinä on Joker ja Batman, tai Joker, ja tota, siinä on pöytä edessä ja pöytä välissä, näin, mutta sehän ei aina edes ole niin. Joskushan tuolit saattaa olla tosi lähellä toisiaan. Joo. Olisi jo ihan niin kuin, naama edessä melkein juttelemassa joo. epäilylle. On, ja... joo, sille, ja Eikö... silloin, niin kuin, silloin kaikissa neuvottelussa sillä merkitystä. Okei, me neuvotellaan pöydän, pöydän yli, niin meillä, on, meillä on muuri siinä välissä, pöytä. Se hmm. symbolisemmalle muuriin. Mutta sen sijaan, että jos mä tuun kulmittain vaikka, ja jos viereen, mitä lähempänä, silloin me rakennetaan mielikuvaa silloin siitä, että me yhdessä tehdään tätä juttua. Hmm. Nyt. Mä oon sun kanssa, hmm. enkä vaan toisella puolella pöytää. Joo, tuolla on kyllä paljon merkitystä. Mulla oli eilenkin yksi myyntitilanne, missä nettipätki aika pahasti hmm. Silloin toisella, ei mulla. Ja sitten huomaa vaan, silloin kun vähän lasittuu ja sitten se niin kun... joo, tulee vähän viivelänä. joo. jossain vaiheessa, Joo, mä puhun nyt tässä vähän ääneen ääneenvaiheessa, no niin, tämä on menetty juttu. ihan sen vaan, että se, niin kuin, se oli hyvä keissi kaikin puolin, mutta sen, sen niin kuin olosuhteet ei, ei vaan antanut mitään mahdollisuutta niin kuin onnistua siinä. Ja se on jännä, tai joku tulee myös, tai stressaantuneena vaikka, ja sen huomaa jo, niin kuin, että okei, pitäisi, niin kuin, pitäisi yrittää jo siinä vaiheessa tajuta, että ehkä mä en tänään yritäkään tätä kauppaa, vaan mä... Pohjustan tämän jutun ja kaikkea muuta vastaavaa ja sovi seuraavan. Me sovimme sen semmoisen aikaan, että mä tiedän sitä iltapäivältä, että, iltapäivä, että tämän, tämmöistä tämä meininkin, niin otetaan se aamulle. Ja niin tuommoisen asioiden ymmärtäminen myynnissäkin niin, niin korostuu aika paljon, ja sen on huomannut. On, niin toista, to, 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 ihan ytimessä. Ja, okei, me, tulee, me tulee asiakasta liikekumppani, tulee läpi sateen tuossa hiukset märkänä ja no, nopealla askeleella sisälle jos rupeat samaan tien, että okei, no niin takki tuohon ja puhua asiaa, ihan hukkaa menee. No. Tunteet ensiksi haltuun. Tarjot pyyhettä, haluatko käydä kuivattelee itseäsi ja mennä tuohon huoneeseen ja lämmitä juotavaa viet, viet jonnekin tota korkeatason neuvotteluhuoneeseen, merinäköalaa ja kroisanttia pöydässä. Me pystytään vaikuttamaan toisen tunnetiloihin pelkästään sillä, että me kulutaan vähän enemmän aikaa siihen, että saadaan se toisen tunnetason laskettua ja sen jälkeen mennä vasta asiaan. Joo, semmoinen small talk, niin tavallaan kaupan alkuun, niin ei oikeasti ole turhaa. Sitä on paljon miettinyt, että miksi sitä aina tekee. Mutta kyllä se on, niin kuin tosta se on kiinni, että sä niin kuin asetat itse siihen tilanteeseen ja saat sen toisen niin kuin samaan. Että niin varmasti ainakin semmoinen turha, turha ärsykes viedään pois siitä tilanteesta ennen kuin alkaa. Ja aika moni niin hyvä myyjä, jolta on myös itse ostanut, niin, niin tekee aina tällä kaavalla sen jutun. Ja. Ja se ei ole semmoista... Tota, sitten välillä, jos ostaja sanoo suoraan, että no niin mennään asiaan, niin sit se on hyvä. Sit se on valmis. Se on jo tullut sinne kuulemaan se homman. Ei mitään. Mutta tota, jos ostaja on niin kun sen näköinen, että nyt ei kiinnosta, niin, niin tota, sitä pitää vähän, vähän vääntää. Ja välillä, välillä niin kun sitä joutuu vääntämään pitkään. Sitten on ollut sellaisia tilanteita myös, missä pitää niin kun jotenkin oppia nollaamaan se tilanne kokonaan. Että niin kun huomaa sitten toisesta, kun se kuuntelee, että ei sitä kiinnosta. Että se vaan odottaa, että se pääsee pois. Niin, sit, yeah. sit niin Mä olin kerran yhdessä tilanteessa, missä mulle opetettiin, että sit sä vaan naurat sanot, että näyttää menevän nyt vähän ohi tämä homma. Että tota, jotain, että pitää niinku vaan niinku tiedostaa se tilanne, nostaa kissa pöydälle. Sano noin. Niin, mutta ymmärrän, mutta se, sanoin sen jotenkin joo, vaan silleen, että, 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 että niinku ei nyt tarvitse syyttää sitä, mutta sanoa, että vai ollaanko me ihan niin hakoteilla, että onko tässä mitään järkeä, mitä mä puhun. Koska molemmat sitten, niin, kun saat jonkun reaktion, se, niin kyllä sinä näet ihmiset, jos se ei joo. kiinnosta. Niin, mutta kaikki ei näe. Niin, no, se voi olla, jotkut vaan vetää niin laput silmissä oman pitchin ja joo. no niin, tehdään se kaupat ja sit, Tämä on toinen esimerkki, vaikka sulla, sä oot ollut treffel jotain, ja sitten niin on ne tyypit, jotka ei vaan tajua, että ei ole mennyt hirveän hyvin. Ja. Ja sit, no niin, että nähdäänkö uudestaan niin kaikki esimerkit. Tämä meni hyvin mun mielestä. Ja, ja se on vähän sama myyntitilanteessa, tämä meni hyvin mun mielestä. Ja. Ei, ei, se, ei se mennyt. Niin sitten jos pystyt vaan rikkoa sen sillä, että et hei, et, et, ollaanko me ihan hako teille, että onko tässä mitään järkeä, mitä puhun. Niin sitten sä ainakin pakotat johonkin reaktioissa. jos no, että ei ihan ole, mutta tai sitten, on, on, sori, että mä oon vähän niin kuin poissa tai jotain, niin sit se, se, niin kuin, se helpottaa tosi paljon. Hmm. Niin, eikö se herätä luottamusta jollain tavalla? Se, että niin okei, okay, tämä tyyppi tiedostaa, ö, tota, ö, tai, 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 tai että, koska molemmat kuitenkin, siis kaikillahan tulee kiusallisia tilanteita hmm. välillä, niin kuin ihan normaalissa kanssakäymisessä, hmm. ja kaikki tuntee sen niin kuin niin kuin, niin kuin sisu, sisuksiin raapivan myötätunnon tai myötähäpeen fiiliksen, mikä tulee. Siis saattaa olla vain hetkellinen fiilis ja sitten totta kai menee yli aina. Mutta parasta ja niin eniten semmoista niin luottamusta ja herättävää on se, että jos joku ottaa sen tyylikkäällä tavalla puheeksi. Joo. Sehän on paras. Yksi, mä vielä sit. ei puhuta hyllistä tässä liikaa. Kun, Savi, voit yks... lähteä, mä <laughs> yksi, legendaarinen, yksi, legendaarinen, tapa, tommosen, niin kuin, miten, miten tota, oli semmoinen iso tennisgaala maailmalla. Palkittiin vuoden urheilijat ja Sitten Andy Roddick, tämmöinen entinen maailmanlista ykkönen, yksi maailman parhaat tennispelaa ikinä. Ja sit se, on, se on voittanut. Sitten huudetaan Andy Roddick, sitten se juoksee sinne. Se kaatuu rappusissa, niinku ihan silleen kaatuu. Kaikki katsoo se, wow. Sitten se nousee. Vene se ottaa sen mikin tälleen. Sitten se vaan sit tuijottaa yleisöä kaksi sekuntia tälleen. Sitten se vaan sanoo, että okei. Okay. Tosta ei ole mitään, mitään hyvää comebackia, Sitten kaikki vaan nauraa. Se, siis on mm. niin se otti sen mm. tilanteen täysin haltuun. Joo, eikö? Ja, niin aitous on aika riisuvaa. Niin jos joku, joku, on aito ja, ja pystyy nauraamaan itselleen. Koska me, niin liittyy niin hyvinkin pitkällä neuvottelu. Mehän, mehän suhtaudutaan itse niin saakelin vakavasti aina. Joo, kyllä. Ja, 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 se vie sen aitoiden pois. Et jos me pystytään niin itselleen, niin kuin sanoit äsken, että okei, okay, nyt taisi mennä ohi. Jep. Niin sehän ei kohdistu silloin minuun, vaan se kohdistuu se enemmänkin niin kuin hymyilet itsellesi. se on aika että onhan hyvä tyyppi, se nauraa itsellensä. – Kyllä. – Niin, ja se on nimenomaan sellainen tärkeä ja se, sekin on varmaan niin kuin loppupeleissä itseluottamuskysymys, mm. sä oot ollut siinä tilanteessa tarpeeksi monta kertaa, ne panokset on kovat, mutta ne ei ole niin kovat, että sun elanto on siitä kiinni, just siitä yhdestä kaupasta. Mm. Kyllähän silloin niin kuin alkaa vähän niin kuin varmasti pipoakin puristamaan, ja se näkyy, että jossain vaiheessa mä luovutin niin kuin myynnissä itse, mä en ole käyttänyt kalvoja enää vuosiin, mitään kalvoja missään, tai mitään jakanut näyttöä tai mitään, se on ja. aina ollut tätä ja tota, se, se, on niin kuin, senkin on huomannut, että se on paljon parempi kuin se, että sä, sä niin luet jotain kalvoa sun asiakkaalle, kun sekin osaa lukea. Se on vähän semmoinen niin älyllinen, <laughs> niin kuin aina kun käynnistyy esitys, ja sitten sit aletaan lukea sitä, missä kalvoissa lukee, niin sitten sit katoaa kaikki se, että, että, joku puhuu sulle ja on oma itsensä. Ja kyllä se varmaan oma itsensä oleminen on kuitenkin aika, aika niin kuin hieno asia kaikissa neuvottelussa. Joo, se tuo, o, o, hyvä pointti. Tota, okay. Silloin tavallaan, mä olen sitä mieltä, että silloin kyllä puolensa on käyttää esimerkiksi jotakin esitystä, mm. koska se puhe ja esitys aktivoi molempia aivopuoliskoja ja niin muistijälki on vahvempi. Mutta sitten toinen puoli, mikä niin kuin ajaa vahvasti tuota, on se, että, että se, on, se monelle se myöskin PowerPoint-presentti, niin sehän on, niin kuin, se on pakotie. Sä menet ikään kuin piiloon sen taakse. Mm sen sijaan, että uskallettaisiin olla tällä tavalla. Ja luot, niin sitä itsevarmuutta sillä tavalla, että mä en tarvitse mitään apuvälineitä, vaan pystyn, ta, pystyn tuottamaan tämän asian, asian, face to face kohtaamisessakin. Se sieltä mennään piiloon jonkun, jonkun presentaaksi. Niin se voi aina laittaa vaikka jälkeenpäin tai etukäteen. Niin. Ähm, et, et, joo. Ja varmaan neuvottelussa on sama, että jos, jos niin liikaa aletaan vaan ottaa joku sopimus esille ja käymään kohta kohdalta vaan, niin se menee aika mekaaniseksi. Siinä Joo, on varmaan aika vaikea vaikuttaa siihen toiseen ihmiseen sillä, että sä vaan luet jotain pykäliä. On. Ja tässä on taas se kuulosteluhuoneefekti. Mm. Kun sulla ei ole mitään ylimääräisiä ärsykkeitä, niin on vain kaksi ihmistä, se on, mm. aika, se on aika vahva. Se on aika vahva tilanne. Ja sitten jos vielä tuo tuolen ihan siihen eteen. ja sitten pitää alkaa kokeilla, sitä ei vielä tullut kokeilla. Hei, pimeämmät, valot. Ja. ottaa pöytä pois tästä. ja ja sitten menee huoneesta ulos tunneksi, niin kuin menee kahvihuoneeseen. Hän ei yhtään onnistu. miten mites Mitäs sitten niin tämmöinen oman olemuksen ettiminen, koska ö, totta kai niin ihmiset arvostaa hymyä ja avoin, avointa kehonkieltä ja kaikkea tämmöistä, mutta sitten taas toisaalta niin, eihän kaikkien tarvi olla mitään niin kuin, hymysuita tai teeskennellä olevansa jotain ilopillereita, niin ilopillereitä, jos ei, niin kuin, eikö johtamisessakin ole vähän tämä sama, Alfreen joskus, että niin kuin, johdonmukaisuus on tärkeintä johtamisessa, mm. ei se, että sä matkit jotain tota, niin kuin, ilopillerijohtajan arkkityyppiä, joita joka yhtään niin muisteta tai sun omaa persoonaa. Yeah. Niin mi, mitä, onko sinulla mitään ajatuksia tästä? No se, oli, onko se liittyy se aitouteen kanssa. Niin. Et, niin kuin, jos jos toi on feikki, niin mehän, vaikka like, me ei vaikka me ei niin mistä on kysymys, niin alitajunta kuitenkin sanoo, että tässä on jotakin niinku outoa. Ja sitten me luodaan mielikuva ihmisistä, että on jotenkin outoja. Yes, no niin, yes, no yes, <laughs> hyvä. Joo, hyvä, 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 jep. ja, ja, ja sitten se on, se on, on, se se on niin, myöskin. Just. Ja, ja, kukaan meistä ei halua, halu sitä, että, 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 mua hyödynnetään tai manipuloidaan tai mua aliarvioidaan. Mua mm. älykkyyttä niin aliarvioidaan. Se on hirveä loukkaus mm. meille kaikille. Ja kyllä mä niinku, kyllä mä niin aitouden, puolesta liputan aina. Että on, se, on se sitten hymyileväinen tai ei, ei hymyileväinen, niin tota, että kunhan on, ihminen on aito, niin kyllähän me, me vaan luotetaan ihmisiin, mitä me pidetään aitoina. Toisaalta me luotetaan kyllä ihmisiin myöskin, mitkä hymyilee ja näyttää avoimuutta. Ja sen takia kaikki huijarit on sellaisia. Ne ja on avoimia, koska tiedetään, mikä, mikä merkitys sillä ja mikä, mikä vaikutus sillä on. Mutta, mutta, mutta aitoutta, ei pysy korvaamaan millään. – Kyllä, mä, mä, mä sanon tämän vähän tämmöisenä niin kun neuvottelukirjojen lukijana sen sijaan, että mä olisin niin kun itse ammattilainen, koska välillä niin kun, kun lukee jotain neuvotteluoppaita tai oppii neuvottelusta tai vuorovaikutuksista, mm. niin aina, aina niin jotenkin kasataan tämmöiseen listan. Että tässä yeah. on tämmöisiä erilaisia ominaisuuksia, mitkä on hyviä neuvottelussa, ja valitsen näistä omasi, kun taas se ei välttämättä aina nyt vaan ole niin, että, voi, että valitaan yeah. omat ominaisuudet, vaan että pitää muokata se nimenomaan omanlaiseksi. Joo, mä tuossa tota, neuvottelukirjassa me, me, yllytetään eh, lukia, lukia niin että et, et, mieti ja analysoi, että mikä, sun, mikä sun luontainen piirteesi on. Koska mehän ei useasti aina tiedetä sitä. Mä tiedän vaikka itestäni, että ne, vuorovauksilanteissa, neuvotteluissa, haastavissa mä helposti, mä helposti ajaudun se, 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 se niin kuin, vahvaan tyyliin. Että mä haluan, että asiat menee tietyllä mm -hmm. tavalla. Kun mä tunnistan sen kerta niin silloin mä, ta, silloin mä pystyn myöskin pehmentämään sitä. Jos mä en tunnista, kuinka mä käyttäydyn neuvottelussa, niin mä pystyn myöskään muokkaamaan sitä. Enkä mä pysty silloin myöskään vaihtamaan tyylistä toisen tarvittaessa. Mitä vaikeampi neuvottelu, sitä enemmän täytyy myöskin pystyä varjoimaan sitä, että kuinka mä, kuinka mä kommunikoin kuinka mä neuvottelen. Koska se ei riitä, että, se ei riitä, että äh, että mä pidän yhden tyylin aina sen takia, että mun saattaa olla vastassa, saattaa olla manipuloiva tai hyvin joustava tai hyvin analyyttinen tai, tai, tai hyvin yhteistyöhakunen yhteistyöhakuinen neuvottelija. Mun täytyy pyrkiä lu luomaan myöskin, jos mä haluan päästä sellaiseen tilanteeseen, että me löydetään win-win ratkaisu. Mun täytyy huomioida se, että kuinka toinen kommunikoi ja muokkaa omaa Ihan, ihan puhetyyliä myöten joskus tarvittaessa. Kyllä, ja mä luulen, että toi on ehkä se, mitä niin kun... Jotkut kokee manipuloivaksi, mm. vaikka siinä olisikin hyvät mm. tarkoitukset mm. takana, mutta se, että sä ja. et ole ikään kuin oma itsesi. Vaikka ja. sä oot kyllä varmasti oma itsesi, mutta sä muokkaat jotain osaa tavallaan sun käyttäytymistä siitä siihen suuntaan, että, että se neuvottelu on helpompaa. Joo, tota, äh, Sitten kun meillä on kuitenkin, kun meillä on erilaisia rooleja, luonnostaan meillä mm. on erilaisia rooleja. Niin ei, kukaan ole koko ajan se sama, sama. oma itsensä? Niin. Sä oot töissä erilainen kotona, mm. sä oot, sä oot, tota, kavereiden kanssa kirjoilla kuin rantarosvoja ja sitten sä oot bisnesneuvotteluissa sen puhdassa se kirjakieltä. Et nehän, meillähän on sisällä ne no. roolit jo. Et kyse on enemmänkin siitä, että, että mä ymmärrän, että, että, että tässä tilanteessa mun ehkä täytyy käyttäytyä, käyttäytyä tota, ottaa sieltä omasta, omasta tota, kirjahyllystä sitten tämä malli. Okay. Niin. Ja se on luo, sosiaalista älykkyyttä. – Ihmiset luo, että mä sanon paljon anglismeja tässä podcastissa, kuuntelin sitten, kun mä isä keskittyy ja yrittää oikeasti parhaansa. Me ollaan käyty kehityskeskustelua kyllä, mutta sitten tuntuu myös, että et suuri osa tätä koko hommaa on kuitenkin se, että pääsee harjoittelemaan tarpeeksi paljon. Et niin kuin kaikessa muussa, että sä voit lukea ja tehdä teoriaana teoriaa ja sitten sitten tämä Mike Tyson, että sulla lyödään, lyödään kasvoilla eikas neuvottelussa kuitenkin. Ihan sama, mitä sä oot lukenut, koska sä et muista mitään. Etkö kyllä pitää päästä treenaamaan näitä juttuja, mm. jotta sen, ne sisästyy. No se on, se on just näin. Ja, ja, ja niinku, niinku, että jos me halutaan kehittyä neuvottelijana haastavissa vuorovaikutustilanteissa, niin mehän täytyy pystyä altistamaan itse. Me em, me em, se vaan niinku hypätä yhtäkkiä niinku, huonosta loistavaksi tai keskikertaisesti tai niinku ihan mie miellettömäksi. Uskalta uskaltaa altistaa, koska siinä on se juttu, että kun me, kun me vältetään niitä ikäviä keskusteluita, niin muista ky kysymys, että miksi? Meidän kuuluu elämään kuitenkin. Ja jos me vältetään, niin me vahvistamme meidän välttämisreaktiota silloin. Ja silloin me luodaan itse sitä, niin sitä himmelin. Me rakennetaan vuorovauksetilanteista vaikeampia, kun me ei uskaltaa kohdata niitä kyllä. M mä en saa päästäni pois tästä psykopaattijuttuun vielä. Voitko sä kertoa tota, öö, jostain tilanteesta, varmaan kun joku kuulustelu, öö, niin tota, mä en, sit, sä oot ihan niin, hiljattainkin puhunut psykopaattijuttuun, mutta eikö se on vähän liian lähellä historiasta, puhutaan siitä, mä en tiedä, sä valita. Mutta joku kuulustelutilanne, missä tiedät, että nyt tää on psykopaatti, niin minkälaista on neuvotella psykopaatin kanssa? vaikeaa, kun itse et ole psykopaatti. Ja, mm -hmm. et, et sä tiedät, että okei, et, sä et pysty vaikuttamaan toiseen samalla tavalla. Se niin kun ajatuksen juoksu ei toimi samalla tavalla. Ja sitten niin kun jos on, jos, on, on aggressiivinen psykopaatti. Siis kaikki psykopaatithan eivät ole millään tavalla vaarallisia tai aggressiivisia. Kyllä. Ähm, mutta jos kyse on, kyse on, että kun itse olet taas niiden vaarallisten kanssa tekemisissä, niin sen, sen tota, äh, itsellä toimii tunneskaalla normaalisti, Pelkää, että itse pelkäät ja olet huolissasi. Ja, ja, toinen osapuoli taas, niin, kun sä tunnet oikeastaan, että kuinka, niin kuin, kylmä toinen pystyy olemaan. Mm. Niin se itsessään se tilannehan luo, luo niin kuin paineita itselleen niin ei välttämättä toiselle osapuolelle. Ja silloin täytyy, siinä on vaan niin kuin tärkeää just tämä niin statusasetelma, että, se, että sä teet hyvin selkeäksi itsellesi, että mitä sä oot tekemässä, kenen kanssa sä oot tekemässä. Ja millä tavalla sä haluat, että, että toinen osapuoli kokee sen neuvottelutilanteen. Mun kunnioitus pitää olla aina. Se on ihan sama, että mitä toi, mikä, mikä toisella puolella pöytää on. Jos ei, jos ei, niin kun, jos ei löydy minkäänlaista niin kun, uh, arvostusta tai kunnioitusta toista ihmistä kohtaan jossakin asiassa, niin, niin, niin se paistaa aika pahasti läpi. Hmm. Ja, ja sitten toisaalta taas sitten se, se, se statusasetelmaan liittyy se, että, et sä määrittelet sen, että se määrittelee myöskin itselle sen, että, minkä takia mun statukseni nousee vaikka pykälän ylöspäin. Että mä oon, oon sellaisessa valta tai mulla on semmoista tietoa tai, nää, tai, tai ylipäätäänkin sitten, että, et, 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 et mä niinku pystyn nostamaan omaa statusta riittävän korkealle. Niin. Koska silloin, jos, jos neuvotteluissa toinen kokee selkeästi olevansa niin kuin yläpuolella toinen alapuolella, niin, niin, niin se ei ole tasa, tasavertaista tasa keskustelua. Me puhuttiin siinä alussa siitä, että miten ihmiset haluavat hyväksyntää ja miten hmm. tuota, ö, neuvottelutilanteissa tunteet on niin kuin ihan ole, empatia ylipäätään on hmm. oleellinen osa sitä, että tuota, niin. tietysti varmaan psykopaatin kanssa on jollain tavalla, ehkä tämä on paradoksi, mutta niin kuin, ö, Jollain tavalla pystyy samaistuu siihen tilanteeseen, mutta miten pystyy olla empaattinen psykopaattia kohtaan, jos ei ymmärrä sitä, ajatu miltä tuntuu fenomenologisesti elää semmoisessa kehossa? No kyllä, empatia toimii kaikki. Okay. Et, et niin. Kyse on siitä, että et mä kuitenkin haluan ymmärtää, päässä päästä sen verran tuon ihmisen pään sisälle, että miettii, että miksi se käyttäytyy tuolla tavalla. – Tai hänen asetelmaansa. – Joo, nimenomaan sen, koko se tilanne, mm. hänen intressit. Ja, ja, jos mä ymmärrän, mitkä intressit ja tavoitteet hänellä on, niin silloin mä pystyn myöskin paremmin ymmärtämään, että millä keinolla hän haluaa päästä sinne tavoitteisiin. Kun mä pystyn sen neuvottelupöydässä miettimään, niin silloinhan mä oon jo toisella puolella pöytää. Mä oon silloin rinnakkain istumassa siellä jo. Et koko tilanne näyttäytyy silloin erilaiselta. Koska pääsääntöisesti me keskitytään omiin intresseihin. Mm. Mun intressi on tämä, mä haluan tässä neuvottelusta tämän lopputuloksen. Mutta se näyttäytyy kovin erilaiselta. Jopa mun oman neuvottelutyyli näyttäytyy erilaiselta itselleni, kun mä ymmärrän katsoessa toisen silmän. Mikä on niinku hassu, että me usein käyttäydytään vuorovaikutilanteessa sillä tavalla, että eh, mä ymmärrän, miten toinen reagoi, miten hän puhuu, miten hän kommunikoi, minkälaisia sanattomia viestejä se lähettää. Mutta mä oon ihan sokea sille, että kuinka mä itse käyttäydyn. Ja jos mä katsoisin peilistä, niin joskus me saadaan yllätys, yllätys käyttäytyä siltä, kun me itse ei haluttaisi. Haluanko mä, haluanko mä, kohdella toista siltä, kun mä haluan siitä tulla kohdelluksi. Siinä on se juttu. Kyllä. Sä oot ollut myös nyt perustamassa äh, uutta liiketoimintaa konflikteihin liittyen tai konfliktien hallintaan liittyen. Joo. Tota, puhutaan siitä hetki. Se on, se on mielenkiintoinen ajatus. Joo, siis oikeastaan tähän samaan, samaan aihepiiriin, niin tota, maailma, maailma, on konflikteja täynnä. Et jos katsoo niin tätä päivää, vaikka Suomea, niin kyllä maailma onnellisin kansa neljättä kertaa peräkana, Niin kyllä käyttäytyy varsin erikoisesti, erikoisesti tänä päivänä, Että ihan, ihan missä kontekstissa tahansa, maalittamista, uhkailua, häirintää, vainoamista – vastakkainasettelua. Mä en itse muista niin näin vahvan vastakkainasettelun aikaa kuin tänä päivänä. Kun erehtyy sanoa jotakin väärin, niin saa valtavan someraivon tai hirvittävän tai viharyöpyn niskaansa. Sitten samaan aikaan, samaan aikaan taas viranomaisresurssit, poliisiresurssit on Suomessa onnettomat verrattuna muihin Pohjoismaihin. Ja poliisityötä kohdennetaan sillä tavalla, että, että yritykset ja yksilöt on aika yksinään niiden juttujen kanssa. Ja sitten kun tiedetään kuitenkin, että, että, mitä se aiheuttaa. Yksilötasolla uupumusta, psykologista turvattomuuden tunnetta, väsymistä, pelkotiloja, ahdistusta. Sitten yhteinen... Pahimmillaan toteutuneita uhkauksia. Mitä te? Pahimmillaan toteutuneita, niin. uhkauksia toteutuu. Niin, väkivaltaakin vielä. Ja, ja maineen menettämistä, väkivaltaa. Ja sitten taas, kun katsoo yrityspuolella, niin sehän menee ongelma se valuu koko organisaatio. Sitten puhutaan yhtäkkiä työnantajakuvasta ja prosessitehokkuudesta ja näkyy, nä negatiiviset tulokset näkyy viivan alla sitten jo. Joku yhtiö, yrityksen ja toimitusjohtaja joutuu miettimään, yksi kaista menee koko aika miettiessä siinä, että mikä joku irtisanottu työntekijä tai vaikea sopimuskumppani, että miten se vaikeuttaa hänen elämäänsä. Ja sen takia, sen takia siihen tarpeeseen sitten konfliktihallintafirma, mikä neuvottelee. Analysoi profiiloja ja neuvottelee, eli samassa, samassa aiheessa ollaan. Niin. niin. mitä voi, jos, niin kun, jos esimerkkinä on joku tämmöinen... Tota, öö, niin otetaan vaikka konkreettinen esimerkki silleen, että pytykäst, tai Jota. vielä parempi, mä viittaan jotain, mä sanon, että onpa ikävää, kun... En mä tiedä, mä sanon jotain tyhmää. Tai ei, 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 tarvitse olla niin tyhmää, mutta sanon, sanon jotain, mistä tosi moni hermostuu, mutta joku hermostuu erityisen paljon. sillä yeah. Silleen, että se alkaa niin kun... Ei vaan sille tule joku kommentti, niin kuin meillekin on tullut, että katsotaan, kun tulee sisällissota, vitun apinat, vitun apinat ja tämmöistä, ja mm. että mä tapaan Ei nyt ollut ikinä mitään suoraa uhkaa, mutta siis tämän tyyppistä. – Vähän Mut, vihjattiin, ja että niin, sitten kun tulee ja, sisällissota, niin, niin sit katsotaan. – Ja, ja sitten se olisi niin kuin jatkuvampaa. <laughs> ja. Itse on joku yksittäinen kommentti puretaan vähän paamilta johon vaan se, niin se ongelma on tavallaan kuitenkin se, että ainakaan itse ei kokisi yhdessä kommentissa hirveästi turvattomuutta, vaan se on niin kuin se ikään kuin jatkuvuus siinä ja ehkä niin kuin se, se että, että niitä tulee toistuvasti ja ne on uhkaavia, vaikka jotain Twitter-viestejä tai, tai se, se ehkä vielä, mikä olisi pahempi, että se niin kuin Twitteristä on yksi, mutta sitten se leviää myös, että se alkaa tulla sähköpostia ja ehkä jopa, jopa niin kuin jotain fyysistä niin kuin ovel eteen tai jotain tämmöistä. Mm. Niin Miten sellaista tilanteessa voi ylipäänsä tehdä? Totta kai tuommoisessa tilanteessa niin, niin poliisilmoitus ja rikosilmoitus, mutta se ongelma on tietenkin just se, niin kuin sanoit, että resursseja on aika vähän. Ja varmasti aika paljon tulee poliisiilmoituksia ilmoituksia twitter tällä hetkellä, että se, niin kuin, se ei varmaan prioriteettilistalla kuitenkaan ykkönen, ihan ymmärrettävästikin. Niin mitä, mitä siinä voi niin kuin, tehdä sitten sekä yksin, mutta myös tämmöinen niin kuin yksityinen toimija? Tota, rikosilmoitus on totta kai hyvä aina silloin, mutta se haaste on niin kuin, siinä, että vähäpäätöisistä rikoksista jää aivan liian moni tänä päivänä tutkimatta. Resurssin pulan takia. Siellä on yksittäiselle tutkijalle on, tuhat juttua pöydällä, ja, tota, että miten hän priorisoi niitä sitten. Ja sitten sä yritetä, niin odottaa se yhdeksän kuukautta tai 13 kuukautta, että joku ottaa sen paperin esille ja sitten, ja tiedetään, mitkä ne vaikutukset on. Niin, no se, mitä, se, mitä, helposti yleensä tehdään, että me ruvetaan niin kun, nyt on yksilö- tai yritystasolla, niin ruvetaan rakentaa sen niin kun, omaa turvahimmeliä, lisää kameroita ja hälytijärjestelmiä ja tekniikkaa, mikä on totta kai hyvä. Mutta ei se ongelma katoa, että jos ei siihen juurisyyhyn vaikuteta. Eli siihen henkilöön, mikä nyt on siellä oven takana pistänyt paketteja tai, tai, tai ruvennut häiriköimään. Se on se, mihin täytyy vaikuttaa. Ja silloin kun me lähdetään siihen vaikuttamaan, niin silloin me ollaan, me ollaan taas neuvottelemassa. Okei, okay, me analysoidaan, profiloidaan, katsotaan mikä, mikä henkilö, mitkä taustat ja katsotaan se kokonaisuutta. Ja sitten me, sit me istutaan henkilön kanssa alas. Eli neuvotellaan. Ja me ollaan taas siellä sitten. Mm. Me ollaan taas siellä empatiassa ja me halutaan ymmärtää, että miksi tämä ihminen käyttäytyy tällä tavalla, mikä täyttämätön tarve hänellä on, että hän on tota, päätynyt tämmöiseen uhkailuun tai, tai, tai väkivaltaiseen käytökseen häirintään, mikä se onkaan sitten. Ja sen jälkeen me ruvetaan pyörittää sitä pakettia. Miten vaikea on saada tämmöinen... Niin. ihminen ylipäätänsä voi olla anonyymi, mm. niin saada kiinni tai saada sen jälkeen vielä istumaan pöytään tai ottaa edes puhelun tai miten se neuvottelu sitten käydäänkään. Anonyymi, Täys on tietysti täysi vaikea, jos on täysin anonyymi, mutta mm. kyllä yleensä, yleensä, joku jälki aina, tota, joku jälki aina jää sen takia. Meillä on melkein tuo tiimi, mikä, mikä työskentelee. työskentelee, noiden tiimoilta, mutta... Äh, se muuttuu se peli aika paljon silloin. Tos, on, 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 mä oon, se henkilö, mikä tuhkailee ja lähettelee sulle viestejä ja paketteja. Mä en tuo Esa. Ei, mä ostin vain yhden neuvottelun <laughs> neuvottelukirjan. Se oli se ongelma. Ja Isäkin, ei. Mä oon, mä oon yksin tässä. Joo, <laughs> <sä> oot, <laughs> mä, oon se henkilö. Mä teen sun elämästä helvettiä nyt. sun mainetta ja muuta. Ja, eli mun kokemus on, että mä hallitsin sitä peliä nyt. Mulla on hallinnan tunne, koska minä päätän, koska, milloin ja miten mä käyttäydyn niin kuin käyttäydyn. Ja saat uhrin asemassa. Ja nyt se tilanne muuttuukin sitten, se tie kääntyy kaksisuuntaiseksi. Nyt onkin joku, mikä on minun yhteydessä päättää, koska milloin miten hän on minun yhteydessä. Ja tota, Se ei käy se hauskaa sen takia, että nyt sillä teolla on seuraus. Ja niin kuin tänä päivänä niin kuin, tämä on niin kuin haaste, että se on niin helppoa. Hmm. Se käyttäytyminen, että henkinen väkivalta. Koska kysehän on, on henkistä väkivallasta. Se on niin helppoa sen takia sitä on niin paljon. Mutta se hauskuus loppuu yleensä siihen, kun sitten jonkin monen vaste tulee. Tapahtui eilen illalla, ja nyt anteeksi tota, kommentoin, ja toivottavasti sulla on kahden pahaa daraa tänään, ja Aa, tohtu, kaikki menee hyvin, mutta tota, ö, ö, ei mitään siis... <klippi> <en> <klippi> ei ollut, ollut vakava kommentti. Tämän, vaan, ei, ei, tämä on ihan, ihan, fine. Oli, oli siis mutta ihan siis... relevantti palautetta, ei tiedä ole hirveän harkittu, ja, ja niin kuin... <klippi> niin, niin, mutta mut oli kuitenkin hyvä palaute. Niin, niin siis oli palaute, tota, en sano nimeä, ei, ei, Twitterissä. Tää, Twitterissä oli kanssa, mutta Jää. nyt oli YouTubeissa, yhteen tota, oli tämmöinen, ai helvetti mitä soja paskaa, lopettakaa tuo asioiden selittely ja bla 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 bla, tympii se, että aina pitää alustaa bla bla bla, niin kuin jotain tata, bla bla bla. Tämmöinen niin kritiikki, jos se nyt sinänsä ollut vähän niin kuin vihaisen olonen, mutta ei mitään pahaa tietenkään. Siis, joku laittaa kommenttia ihan asiallisesti, ja niin tosi kunnioittaa, mä kunnioitan aina sitä, kun ihmiset sanoo suoraan, et, se on musta tosi hyvä. Ja sitten mä vaan vastasin siihen, äh, laitan kommentin, äh, jos mä sanoin, että, että, tällä me tehtiin näin ja näin, mutta kuitenkin niin kuin että sulla on tämmöinen fiilis, että, niin kuin, että, että vähän harmi, että, että, otan vastaan tämän. Yeah. Ja sitten sit, tota, siinä oli yksi kohta, missä mä kysyin, että en tiedä tarkalleen, mihin viittaat, ja sit siihen, se, sitten seuraava vastaus, jonka mä sain kymmenen minuuttia tämän jälkeen, niin oli vaan, että, et, et, joo, en mä tarkoittanut oikein mitään, että mä oon vähän, vähän hiprakas täällä, ja tuli, teki mieli, mä en, tätähän en kirjoittanut, mutta varmaan vähän teki mieli avautua yeah. avautuu, ja vähän niin kuin, Mä olen kirjoittanut, vitutti, niin piti kirjoittaa siihen jotain. Ja, ja sitten se oli siinä. Niin. Ei, se, purkaantui <laughs> itsestään. Ja toi nyt ei ollut mikään vakava muutenkaan, mutta varmaan aika moni tilanne jo sillä, että tulee vastine, niin, niin voisikin jopa purkaantua. Niin koska taas se, jos on sitä, että ymmärretään, että se lähtee jostain pahasta mielestä tai jostain, jostain tilanteesta, että se ei paha pahuutta vaan myöskään se maalittaminen aina välillä, vaan se on ajattelemattomuutta ehkä. On, ja, to, ja juurikin näin, kun taustasyy on useasti on se paha mieli mulla on paha mieli jostakin. Se ei välttämättä liity vaikka futukasti Millä tavalla se liittyy vaikka nyt siihen, että vaimo jätti eilen tai sain kenkään duunissa tai koronapositiivisen mm. testin, mikä tahansa. Mulla on paha mieli, rahat loppunut. Paha mieli ja sitten kun mä puran sen mun pahan mieleen johonkin, ihan mihin tahansa, niin mulla on harhainen olo, että uskomus siihen, että, että A, mun paha mieli on jonkun toisen vika. Hmm. Ja se on ihan oikein, että mä kostan sen ja mä puran sen pahan mielen. Ja kun mä puran sen pahan mielen jollekin, niin mulle varmaan tulee parempi olo siitä. No tulee hetkellisesti. mutta tulee hallinnan tunne taas siitä, että, nyt mä sain kostaa jollekin. Mutta paha mieli palaan yksi saman tien sen jälkeen, ja sitten kahta kauhean takaisin. Ja sitten se kierre on valmis. Ja taas mun täytyy purkaa sitä johonkin. Ja kun katsoo, mitä, päivänä, mitä, mitä niin kuin tänä päivänä tapahtuu meille. Että, että niin kuin joku julkis erehtyy, tekee jonkun väärän postauksen tai jotakin. Silloin siellä on yhtäkkiä niin tuhat mm. ihmistä sen kimpussa. Minkä takia? Sen takia, että ihmisillä on paha ollut. Tavalla, jolla ne ei olisi sen kimpussa, jos se sanoisi jotain siinä huoneessa. Mm. Totta kai mm. joku sanoisi että jotain tyhmää ja, ja siitä voi huomauttaa, mutta se reaktio, minkä internet jotenkin. Ja mä en usko siihen, että kun ihmiset sanoo, että. Tai, tai minusta se on huonosti vaan muotoiltu se, että ihmiset ei tajua, että siellä on oikein ihminen. Totta kai ihmiset tajuu, että niin, siellä on oikein ihminen. – Tässä vaiheessa me ollaan varmasti opittu kyllä niin, sen, Nimenomaan, <laughs> mutta että se, et, et se etäisyys yeah. jollain tavalla tai että se, se paikka, mihin sä laitat sen palautteen on niin etääntynyt siitä toisesta ihmisestä. – Niin ja sä, et, sä vedät tuolista na siihen naamaan eteen ja sanot niin. silleen, että kuulen nyt Sami, että niin sä oot sitä ja tätä ja tätä, vaan sä vaan kirjoitat siinä niin. ja sitten sä meet niin, tai niin. laittaa ruokaa tai nukkumaan. Ihan samaa. Se, se katoaa sun mielessä sen jälkeen, kun sä painat sitä post että sä mietit sitä, kun saa se toinen lukee sen ja se jää sen mieleen. Se, niin kun, se, on asymmetrinen tavallaan myös se, mm. se niin siinä mielessäkin koko toi tilanne. Oh, niin. tässä on se ongelma. Okei, okay. kun mä saan sen tekstarin nyt, ja mä mietin sitä monta päivää. Menee yöunat, menee toiset mm. yöunat, mietin, että olikohan se tosissaan. Tekstari lähettää, ja kännissä se ei muistanut, kenelle se on lähettänyt, tai onko se lähettänyt tekstaria. Mm -hmm. Ja, se on niin helppoa on kännykkä tässä, se, nyt se lähti jo. Hmm. Takaisin ei tullut. Niin, niinpä. Näin on. Kyllä. Se on, se on jännä kyllä. Ö, mä en tiedä, miten me... Koska eihän niinku haluaisi myöskään sananvapautta kattaa rajoittaa mahdollisimman vähän jotenkin. Tämä mm. on niinku hyvä, että ihmiset sanoo, on ehkä henkilökohtaisesti, henkilökohtaisesti helppo sanoa näin, koska niinku, mulle saa sanoa mun mielestä suoraan asioita, mm. ja se on ihan fine, mutta sitten tota, ja, ja, ja se on kunnioitettavaa. mut, mut ei mukaan, niin kuin, ei mukaan ihan niin paksu, että et, et asiat ei voisi mennä läpi. Totta kai mullakin on heikkoja kohtia, kaikilla on. Ja onhan uhkailun laitonta. Uhka, niin, Siis sit kuitenkin, että sananvapaus on, on, on fine mun niin. puolesta, saa sanoa, mutta kyllähän se pitää ymmärtää, että tietyillä asioilla ja sanomisella on seurauksia. Ja jos on laiton uhkaus olemassa ihan niinku laissakin, niin laissakin niinku terminä, niin... Se, että sä saat sanoa sen, niin sulla on vapaus sanoa, mitä haluat, joo, mutta ei se estä sitä, että joistain jutuista niin tulee seurauksia. Oh, niin sitten jos ajatellaan väkivaltaa, me suhtaudutaan vakavasti fyysiseen väkivaltaan, mutta henkiseen väkivaltaan me ei suhtaudu samalla tavalla. Mm. Mutta henkisen väkivallan jäljet saattaa olla joskus paljon rankemmat kuin fyysiset. Mä menen tuohon kadulle ja tulee humalainen ja joku lyö mun nyrkillä olkapäähän. Montaks se ei no, ole olkapäähän. No olkoon, no, ol... no vaikka <laughs> no, no, mutta, fy... Mut kuitenkin pahan Niin, niin. niin. niin tota, Montaks minuuttia mä mietin sitä sitten. Mutta kun se sama huolainen sanoo, että, joo, että, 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 että salli nämä tunnen että mä teen sun elämästä helvettiä. Mm. Ei sattunut, mutta mietissä vielä mitäkö Mitä se tarkoitti? Mm. Miksi se teki tuolla tavalla? Henkistä väkivaltaa. Me, me, tilastoidaan fyysistä väkivaltaa. Yritykset tilastoivat, työturvallisuuskeskus tilastoi fyysistä väkivaltaa, työtapaturmia. Mm. Henkistä väkivaltaa ei tilastoida kukaan, jos ei yritykset itse sitten tilastoa sitä. Ja kuitenkin me tiedetään, että se henkinen väkivalta lisää psyykkistä kuormittavuutta, ää, stressiä, ahdistusta, pelkotiloja. Ja meidän pitäisi, mun mielestä meidän pitäisi suhtautua henkiseen väkivaltaan sen kaikissa muodoissa. En vähintään yhtä vakavasti kuin fyysisen väkivalta. Joo, siitä mä olen kyllä samaa mieltä, että sitä ja. ei kannata vähätellä. Ja, ja se on aikaisemminkin tietenkin ollut ongelma, hmm. mutta se korostuu nykypäivänä, koska se on niin paljon helpompaa kuin aikaisemmin. Aikaisemmin piti lähettää se henkinen väkivalta kirjeitse. Niin. Ja sekin jo tuntuu niin kuin paljon pahemmalta, kun <laughs> niin. siitä jää joku jälki. Tässä niin. se on eri juttu kuin tweetin laittaminen. Niin, se voit kuitenkin kehdata, poistaa. Niin. Kirjat tuntuu jotenkin melkein samalta kuin sanoa asia tälleen. Joo, niinpä. Ja sitten sit, kun jos katsoo ajasta taaksepäin, kymmenen vuotta taaksepäin, niin ei, yritysmaailmassa ei tunnista tämmöistä ongelmaa. Tänä päivänä jokainen yritys, missä on asiakaspalvelu edes jossakin muodossa tunnistaa, että et, et, et tämä ongelma on niin räjähtänyt käsiin. Mietiä syitä. Okei, okay. no poliittinen retoriikka on muuttunut. Kymmenessä vuodessa meillä Suomessa aika paljon. Mielenterveysongelmat lisääntynyt lisääntynyt, viranomaisresurssit heikkenevät, somekäyttäytyminen muuttunut. kyllähän tämä kaikki, kaikki vaikuttaa siihen, kuinka me toimitaan, kuinka me kommunikoidaan, kuinka me ollaan suhteessa ympäristöön. Hmm. Ja, lo, ja lopputulos on se, että, että, että tänä päivänä tuntuu, että mitä tahansa voi päästellä suusta ilman minkälaisia seurauksia. Hmm. Ja me ollaan aika paljon puhuttu keskustelukulttuurista tässä podissa, mm. mutta tämä niin kuin jotenkin menee astetta syvemmälle. Että tämä on niin kuin tietenkin aspekti siitä, mutta se on jotenkin helppoa puhua keskustelukulttuurista vaan tämmöisellä intellektuellinen asiana. Että se on nyt vaan miten ihmiset kommunikoi se on vähän muuttunut. Että se on mielenkiintoista, mutta sitten se ei ole niin kuin hirveän mielenkiintoista se, että niin kuin jengiä pahoinpidellään Jaa. henkisesti. Ja, ja se on ihan totta, että siihen ei suhtauduta hirveän vakavasti. Se on, se, se, se on hyvä pointti mun mielestä. Niin ja sitten kun katsoo niin kuin tämän päivän niin kuin polttavia aiheita. Korona, koronarokotukset. Mm -hmm. et joko, joko sä kuulut me leiriin tai te leiriin. Mm -hmm. Ei ole ei ei mitään keskustelua, mm -hmm. niin vähän kärjistäen. Ei, ei ole vuorovaikutusta. Sä, sä oot joko tota mieltä, sä oot sitä, tätä mieltä. Joko sä kuulut meihin tai sä kuulut Ilmastonmuutos, Venäjäuhka, NATO-keskustelut. Meillähän mm -hmm. et et kyllähän meillä riittää näitä aiheita, missä me ollaan niinku vahvasti, että et me ollaan joko tätä mieltä tai me ollaan tota mieltä. Ja, eikä keskustelu, niin kun... ei, ei keskustelua, ei yritetä keskustella. – Kun taas siis on paikkoja, missä se keskustelu, ja tämä nyt vähän kärjistää, mä en nyt välttämättä sano, että niin kuin esimerkiksi ne, jotka uskovat, että mä oon litteen ja mä oon pyöreä, mm. että, siinä, että, keskustelu käytäisiin tasapuolisesti jossain niin niissä paikoissa, missä näitä asioita, missä näitä asioita oikeasti tutkitaan, mutta siis paljon käydään kriittistä keskustelua Putin, Nato, koronatoimet, kaikkea tämmöistä, mutta sitten jotenkin, jotenkin, kun pitää valita se oma mm. ö, ö, tota, näkemys siihen asiaan, niin se, mä, mä näin joku youtube kommentti jossain tämmöisessä Jenkkipolitiikka-videossa jostain niinku tyypistä, joka, että joo, ennen mä olin tämmöinen, tota, Öö, oikeistolais, öö, radikaali proud boy, mutta nykyään, nykyään, mä oon vähän niin kun mä vaihoin, ja nykyään mä oon tämmöinen anti että urheilujengi tavallaan, joo, joo. mä vaihoin jengiä. toi. Jep, ja kun mielipiteitä ei ole jengiä, <laughs> ei ole jengejä, se on, niin kun, se, se on yksi asia, minkä tämän podcastin kautta on oppinut, yksi ainoa asia, jos se olisi, niin se on se, että on oppinut se, että, että niin kaiken, kaikkien asioiden takana on monta erinäkemystä, ja niissä on kaikissa, melkein kaikissa, ei kaikissa, mm. mutta monessa niissä on pilkettotuutta. Niin. Niiden lyöminen yhteen on yleensä parempi kokonaisvaltainen kuva jostain asiasta kuin semmoinen radikaali binäärinen mielipide jostain yhdestä asiasta, että tämä on tälleen piste. Ja sitä mielipidettä ei ole valmis edes muuttamaan. Tai vaikka ei olisi valmis muuttamaan, niin ei olisi valmis edes keskustelemaan siitä. Ja, niinpä. Se on kyllä niin kuin siitä kun pääsee eroon, niin se on siitäkin jo, mm. jo paljon avautunut. Kyllä. On, niin sitten liittyy tuohon kontessiin kanssa, että, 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 että minkälaisia ajatteluvien omiin meillä on. Tämä on, on mun mielipide, vaikka sä näytät mulle faktoja pöydällä, että et, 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 eihän tämä pidä paikkaansa. En mä halua hyväksyä niitä. Mulle riittää, että mulla on mielipide, kun mä sen ääneen sanonut, mä pidän sitä kiinni, kunnes mä vaihdan jengiä. Mm, Ups, niin. Niin, kun, et, et mä, mä tiedän, että on toisenkin totuus, mutta mulle riittää. Että, miksi? No, maailma aika kompleksinen paikka tänä päivänä, Minä on vaikea, ymmärtää, mikä nyt varmaan selittää myöskin, minkä takia salaliittoteoria on hieno, niin kuin helppo, helppo tota, lähteä uskomaan että yksinkertaistaan asioita. Mun kapasiteetti riittää siihen, että mä uskon, kun mulle sanotaan, että se maapallo on sitten. Mm. Ja kaikki, mikä menee sen mun oman aj ajattelun ja maailmankatsomuksen ulkopuolelle, niin se on mulle uhka. Ja se on uhka, niin mulla on oikeus käyttäytyä aggressiivisesti. ja sitten se myös vaatii aidosti niin kuin duunia. Si se nykyään, että sä pääset omasta mielipide mielipiteestä, niin kuin pystyt haastamaan sitä. Mm. Koska tunnet lähtökohtaisesti aika samanlaisia ihmisiä kuin sinä itse, seuraat samanlaisia ihmisiä kuin sinä itse somessa. Mm. Algoritmit vahvistaa sitä vielä. Suurimmassa -hmm. osassa ei ole tämmöistä podcastia, minne voi kutsua ihmisiä, joilla on täysin eri mielipide kuin mm -hmm. itselle, vielä keskustella niiden kanssa sille fiksusti, että me saadaan jatkossa jotain muutakin vieraita tänne, joku julkaisee tänne, joku kuuntelee sitä. Niin niin kuin, kyllä sen ymmärtää myös, miten helppoa on jäädä ikään kuin siihen omaan mielipiteensä kiinni, koska se on paljon, paljon vaikeampaa päästä siitä pois, kuin vaan pysyä siinä kiinni. Hmm. Ja jos mä selventän tuohon, sä et välttämättä tarkoittanut tätä kirjaimellisesti, mutta mä en usko, että siitä pääsee pois ikinä, että on mitään moodia, jolla näkee naaman, mutta, se, mutta siihen voi olla vähemmän kiintynyt ehkä, hmm. tai siihen, se, sen voi liittää vähemmän niin kuin, sen, sen voi juurruttaa ehkä enemmän, mutta siis, koska mä, mä käden sanoa, että mä oon ylempänä kuin muut siinä, että mulla ei olisi mitään niin kuin, viitekehystä, jonka kautta mä näen ei, tietysti kaikki tarvitsee jonkun viitekehys, Joo, muuten tässä on ihan mahdoton mennä. Tai pitää kyllä. Perustaa, kaikilla on arvopohja, johon perustaa omat päätöksensä. Ja jo sekin on, jo tarkoittaa jo, että sulla on joku viitekehys, kyllä, jonka joka, johon se pohjautuu. Joka ei pelkästään määrity millään älyllisellä tasolla, ei. vaan myös niin kuin materiaaliset intressit. Miten kai. mä pärjään elämässä, miten mä saan hyväksyntää, miten mä saan tota, öö, kaiken näköistä muuta tämmöistä, niin kuin mitä mä tarviin elääkseni terveenä ihmisenä. Hyvin Joo, ei, ei se, se on ihan selvä asia. Mutta sen, että pystyy ymmärtämään, se niin kuin emp empatia kasvaa kaikkia mielipiteitä kohtaan, kun tekee esimerkiksi tämmöistä, mitä me tehdään. Koska ymmärtää, että siellä voi olla tosi hyvin perusteltuja näkemyksiä, vaikka ne on täysin erilaiset kuin mun omat. Mutta ne pohjautuu kuitenkin ihan fiksuun asiaan, niin se, se auttaa. Ja Koska ikinä... Silloin on helpompi käydä keskustelua toisen ihmisen kanssa. Kyllä. Ikinä ei ollut hyvä idea uhkailla. Niin tässä podcastissa. Ei ollut ikinä niin semmoista tilannetta, missä niin joku on sanonut jotain ja sitten on tehnyt mieli uhkailla. Niin, tai kutsua toista tyhmäksi tai jotain tämmöistä, niin, mitä niin, niin tapahtuu koko ajan. Voitte <laughs> <laughs> aloittaa tänään, jos haluatte, mutta, mutta ihan totta, kun ajattelee, että, miten helposti me lipsutaan sille uhkailun linjalle. Ja missä se, sehän juontaa juurensa pelosta. Mä pelkään, että, että et mun mielipide viedään tai kumotaan tai, tai, tai multa viedään jotakin arvokasta pois. Esimerkiksi me uhkailemaan. Mm -hmm. Kyllä. Ja, ja tilanteessa. Mä lapsia. Esimerkiksi jos se sivu niin sitä lähtee iPad pois kolmeksi viikkoa. <lipäätä> mutta, <lipäätä> mut, mut se on helppo. Se on tosi helppoa. Ja sitten jos me niin kuin, taas kertaan empatia. Et jos me pystytään suhtautumaan empaattisemmin kanssa ihmisiin, niin silloin me joudutaan oikeasti miettimään myöskin sitä, että kuinka me kommunikoidaan ja minkälaista viestiä me halutaan toiselle kertoa. Kyllä, Joo, kyllä se on helpompaa, jos saisi sen lapsen jotenkin, vaikka se on vaikeaa, niin haluamaan siivota se oma huone. Mm. Silloin sä oot onnistunut varmasti neuvottelijana ja ennen kaikkea vanhempana, ilman että se iPad-homma lähtee. Et se on vain niin sisäinen osa sitä lasta, että se ymmärtää, en mä tiedä, organisaation vahvuuden ja en tiedä, miten lapsen saa <laughs> haluttaa siivoamaan. Mutta siinä, siinä on kaikille vanhemmille. <laughs> mietittävää. Jep. Kyllä. Kiitos Sami Salle, nähdään törkeän mielenkiintoista jaksosta taas. Kiitos. Tämä on ollut Kiitoksia. tosi ilo. Onko sinulla vielä mitään, tota, mitä haluaisit kertoa? Me puhuttiin kirjasta, me puhuttiin sun firmasta. onko sinulla mitään muita paikkoja, missä sinua voi seurata? Tai te, teet te, sä, vähän vielä undercover? <laughs> Ei, <the undercover. laughs> mä, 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 mä kaapista, kaapista, ulos okay. ja valmennan ja, ja puhumassa. Ja, tota, nyt on vähän vaikeampi varmaan mennä enää peitetehtäviin. Nyt, Onks... nyt, e ei, nyt ei varmaan enää voisi mennä peitetehtäviin, peitete no. tehtäviin, mutta... Tota... Miten äh, tota, kaveri kysyy, koska kyllä mä oon niinku maininnut tästä, että et meillä on ollut niinku tämmöinen entinen peitetehtävä mm. ö, poliisi podcastissa ja näin, ja kysyt, että et niinku, et miten, miten, miten sä ylipäätään voit olla nyt julkisuudessa, tai niinku, miten, miten, en niin, sille, mutta niin, miten tämä vaikuttaako mitenkään sinun elämään nykyään? Ei tota, joskus kysytään näistä niin poliisivuosista kanssa, että kun ammattirikollisen kanssa niin. paljon tota, touhunut, mutta ä, ei mua pelota, koska mä pelannut aina puhtaasti. Mä mm. tota, en, en, en ole vedättänyt, en kusettanut. Ä, ja, tota, et voin voin, tota, voin niin rehellisesti sanoa, että tota, on, on tota, hoitanut työni, työni rehellisesti ja hyvin. Joo. Niin, tota, niin, niin, se on aika selkeä juttu. Varsinkin varsinkin ammattirikollisen kanssa. Se on hirveän selkeä se roolitus. Niin, on... niin se viimekin on... jaksossa. Niin, itse niin, niin sanoi, mm -hmm. joo, mm -hmm. kyllä, se Kyllä se on. Joo, että se on, että on sun duuni, tämä on mun duuni. Ja tota, ja tota, ei siinä ole niin – Siellä ei varmaan ole sellaista niin poliisin vihaa suuremmalla osalla. Et kai se on varmasti ymmärrys siitä, että tämä on se leikki, mihin on lähetty. Kyllä varmaan suurin osa rikollisista ymmärtää, että ne rikollista toimintaa ja sillä voi olla seuraukset ja suurin jää kiinni no, jossain on niin Joo ja sitten se, että, että ainakin ennen oli tältä, että en tiedä mm. miten tämä tänä päivänä on muuttumassa, niin. mutta ennen, että jos rikollisella oli ongelma, niin mille soittaa? Soittaa poliisille. Saattaa soittaa sille samalle poliisille, mikä on pistänyt hänen linnaan. Toinen rikollinen uhkailee, mitä tehdään. Ja, ettei se, niinku, <coughs> niin. se, se, on niin. kuitenkin, kyse on, kyse, on, kuitenkin ihmistä, mm -hmm. ja, aina ihmistä. Ja niin kuin tuossa puhuttiin aik aikaisemmin, että aina on story takana Jep. kaikilla. Ja sit se on kuitenkin... Se on kuitenkin aika niin kuin pienistä niin kuin elämän sattumuksista ja valinnoista kiinni, että, et, et, et miten tota, miten ne kortit jaetaan elämässä, sitten? että tuleeko poliisi, vai sinusta rikollinen, tuleeko sinusta hmm. yritys- tai johtaja Saattaa olla samasta kerrostalosta. – Niin. Jep. Nuoruuden kaverit. – Pienestä Kyllä. kiinni. Okay. Joo, se on ihan selvää, että, hmm. että se on hyvä ymmärtää. Ja varmaan kaikki rikolliset ei ole päättänyt olla rikollisia, että se on se niin kuin numero ykkös tota, uh, uravalinta ollut koulussa. No, uskoisin on, näin. – On jo jos ajattelee vaikka henkirikoksia, hmm. niin, en mä, nuorena Poliisimiehen niin ensimmäinen, ensimmäinen asiakas, millä mä pistin käsirautat käteen, oli kaveri, mikä oli ää, ampunut toista. Ja tota, sattuu ole vanha nuoruuden kaveri. <laughs> tota, mm. Että se niin et, et niin pienessä no. on kiinni. Tai tai huume puolella, niin, niin, niin vanhoja nuoruuden kavereita toisella puolella pöytää. Et, et, et näin se vaan menee. Mm. Niinpä. Tuossa voi tehdä toisen jakson, mutta ei, ei mennä syvemmälle siihen. Ja tämä just, tota... tämä, tätä, me ei päästä ikinä lopettamaan tätä jaksoa. <hysy> olen... <hysy> tämä on tosi mielenkiintoista. Siis, äh... ikinä miettinyt, että kuinka lähellä, tai oli, menee niin henkilökohtaiseksi, mutta niin kuin, et, olisit sä voinut joutua sille polulle? Kyllä, mä, silloin, kun, silloin kun, no, se tänä päivänäkin vielä, että on tuon konfliktin hallinnan tiimoilta, niin tietysti miettiä aina just tätä, että miten niin kuin elämän kortit on jakanut. Kyllä mä pystyn, pystyn tota, hyvin niin kuin ymmärtää sen, että, että, miten joku päätyy tekemään vaikka henkirikoksen tai miksi joku myy huumausaineita tai aseita tai, tai miksi houkutus on, on, saattaa jollakin olla. Et ei moraali on aika mielenkiintoinen juttu taas, että mihin, me, mihin me se oma moraalinen raja pistetään. se punaisiin päin? Joo. Ajaksä ylinopeutta? Joo. Äh, veropetoksen? En. Mm. Mut Mutta kuitenkin mä ajan ylinopeutta ja kävelen punaisiin päin. No nehän on yhteiskunnan normisto vastasi tekoja. Mm. Eli mä oon itse asettanut sen mun oman moraalirajan jonnekin. Ja kaikki, mikä menee sen yli, on totta kai mun järkyttävän kauheata. – Eihän niin. tommos voi tehdä. <laughs> – Nimenomaan, ja näin, no, tekee. Siinä... Näin, niin. Siitähän lait tulee. Siis eihän niin. tavallaan, muutenhan se olisi vähän Okei, okay, totta kai sit, jos olet uskonnollinen, niin sanoit, että, että se tulee erilaista laista, niin. se, se, se moraalikäsitys. Mutta siis sehän niinku laki olisi, muutenhan meillä olisi sama laki, staattinen laki, joka vaan säilyisi koko ajan. Niin. Ja, tai siis lailla ei, laillahan ei olisi mitään pointtia, koska jos laki olisi meidän moraali yhtä ja sama, niin sitten miksi me tarvitaan tämmöistä erillistä instituutiota niin. siihen vierelle. Kyllä. Mun oli, toikin oli, se sä sanoit viime jaksossa. Okei. Okay. Ja se oli mun mielestä Sano, tosi, se, tosi hyviä. se on, ei, se ei se mutta se, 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 oli, jäänyt mun mieleen. Se, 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 on, ihan totta. Etenkin poliisin suusta jotenkin niin tavallaan tosi raikas tämmönen niin kuin, äh, huomaa, että, et jos haluaa olla hyväksi poliisiksi, ainakin ilmeisesti, niin pitää oikeasti hypätä aika syvälle sinne ymmärtämiselle niin. polulle. Niin, ja sitten se on oman pään. Poli, poliisia poli, on mä riskejä. Fatin tota, peitetoiminnassa tai huumetoimisessa tehtiin kaikenlaista kiinniottoja, mitkä niin kuin, riskejä. Ja, ja se, oli, se oli fine. Mm. Mutta mä en taas pystyisi henkilökohtaisesti, mä en pystyisi rupeamaan rikolliseksi sen takia, että mulla ei pää kestäisi niin kuin, sitä riskinottoa. Niin. Et, et, ja, sehän taas niin kuin arvopohjainen päätös taas. Et mulla, mulla ei vaan niin kuin, kestäisi pää sitä niin kuin, jännitystä, että koko ajan joutuisi niin kuin, miettimään, mm. että me kiinni ja menetään kaiken, mitä mä oon niin kuin, uurastanut. Mutta sitten taas joku niin kuin, vaarallinen kiinniotto, niin se ei ole taas ongelma. Niin tämähän on tämähän kaikki vaan, niin kun, et miten, niin kun, miten se kokemustausta muokkaa sinua ympäristössä. Mielestäni tämä on yksi niin kun aliarvist... Arv... tämä on ehkä paras asia, mitä tässä on jaksossa sanottu. Tämä on siis suurin osa ihmisistä, ja tämä on niin hyvä tunnistaa, suurin osa ihmisistä ei ole rikollinen sen takia, että ne on moraalisti parempia, no. vaan myös koska ne ei uskalla. Niin, eikö? Ihan puhtaasti. Niin, haluaisitko, sä, haluaisitko sä 10 kymmenen miljoonaa? Joo, no, pienen rikoksen. Äh. Mm. Niin. <laughs> niin. Ja tämä on hyvä tietää, et että ne on pahoja, mm. mutta se ei ole se, se, se mikä suo pitää. Sulla ei ole tämmöistä niinku pyhää ö, tota, niinku moraalikuplaa sun ympärillä, joka suojaa sua kaikesta, mm. kaikelta. Se ei ole välttämättä aina se. Ja sitten välillä ihmiset, jos ei tiedosta sitä, saattaa lipsua ö, huomaamattaan ö, sen oman moraalinsa ulkopuolella tai venyttää sitä. Kyllä, se, se on välillä ihan pelkkää pelkuruutta se, että ihmiset ei ole joutunut tuolla polulla. Se pitää paikkaansa. Ja, ja sitten sen niinku, toisten tuomitseminen on hirveän helppoa. Kyllä. Me tuomitaan ihmisiä, mitkä tekee jotakin, mitä me ei itse uskalla tehdä. Tai, tai, tai sitten me tuomitaan ihmisiä, kenen maailmankuva me ei ymmärrä. Vaikka terrorismi. Mm. Miten joku voi, miten joku voi tota, syyllistyä terrorismi, terroristi iskuun? No joo, meidän mielessä se on, voi olla kovin vaikea ymmärtää. Mutta jos, jos me heitetään tuonne toiselle puolelle maapalloa ja tota, kykenemätön suojelee sua ja sun perhettä ja tapahtuu kauheuksia sun ympärillä, niin yritä muokkaan meitä sillä tavalla, että se on ihan sama, että mitä sä teet. Että se, vaan niinku, se, on, hirveän turvallista ajatella, että kaikki ajattelee ja kaikki elää samoista lähtökohdista kuin me, mutta eihän se pidä paikkaansa. empatia. Hmm. Hmm. Kyllä. Empatia on taito. Täm. Se on opittu tänään. Kiin. Kiitos vierailusta. Kiitos paljon. Kiitoksia. Ja kiitos ja kuuntelijoille. Palataan ensi jakson merkeissä ja käy kautta Instagram ja TikTok haltuun. Sieltä tulee lisämateriaalia. Nimellä FutuCast. Moi moi. Moido.